valtamedia ja virkamafia päättäjät voivat laittomasti syyllistää, syrjitä, painostaa, kiristää sekä rangaista meitä. Me kyllä taistelemme takaisin, mutta jättäkää ne lapset tästä pelleilystä rauhaa. Kato, ritari on paikalla. Ootte jutellut jo Slimmille? Joo. Hyvä. Mutta ei meillä mitään päivämäärää. Joo, no pitää sopii sitten. Sopi Milano. Junnulla on maltan ritari henkivartio. Mikä se on nimi? Älä piilakkaa maltan. Eikö chatti saa? Nyt kuuluu. Huhhuh, mikä intro. Ei kannata liikaa miettiä noita merkityksiä. Ei, se on sattumaa. Kaikki on vaan huumoria, veli. Tiedätte mikä homman nimi? Tiedätte mikä homman nimi? Vappomet on hävinnyt, katsokaa. Mä otin ennen lähetys sen pois. Huhhuh, se on nyt mun kotisohvilla. Mut nyt on pitkästä aikaa. Meillä on podcast-jakso. Te saatte sitä, mitä olette pyytäneet. Tiedän, politiikka ei kiinnosta. Sille ei voi mitään. Mutta nyt, hyvät ystävät, meillä on tänään 100. podcast-jakso. Sata. Ting. Sata. Kunnia olla vieraana. Joo, ja meillä on vieraana täällä. Siltä varoit, että mä unohdan sitä, oliko se Jussi Kontio? Jussi Kontio, joo. No joo, muistin se, aplodit itselle. Ja tänään meillä on keskustelussa mielenkiintoisia aiheita täällä tänään teille. Ja mennään vähän syvempään päätyyn historiasta ainakin ja kaikesta muusta mysteerisistä asioista. Mutta pidemmittä puhetta, ennen kuin pääset esittelemään itsesi. Niin, Tapsa on nyt tänään Junnun tilalla täällä paikallaan, nyt on uploadit Tapsalle. Kyllä. Se on täällä fact-checkkaamassa, että meidän menoimme liian villiksi. Pitää olla joku... Diplomi-insinööri puhelta fact-checkkaamassa maailman historiaa. Joo, se oli hyvä, kun siinä vapauden puolesta yhdessä jaksossa, missä oli Marja Nordi ja se toinen, ja joku sanoi, että se oli hyvä, että sä olit siellä mahdollittavassa ja sitä edelleen tasapainottavasti, niin sä oot nyt täällä vähän samassa tehtävässä. Kyllä, mä ajattelin, että mä vaan kuuntelen ja sitten aina kun tulee mieleen jotain, niin se tartutaan. Joo, se on hyvä. Tosi kova. Meillä tulee paljon kuvia muinaisista pilvenpiirteistä. Insinööripohjalta miettii vähän niitä rakenteita. Ja... No niin, kuulostaa hyvältä. Kuka ne oikein tehnyt? Mutta haluatko esitellä itsesi lyhyesti katsojille, että mitä sä teet, mitä tietoa sulta löytyy ja tälleen jotain tollaista? Mm. Joo, no mut tunnetaan varmaan tuosta komba-hommasta aika paljon. Niin... Haluatko selittää lyhyesti, mikä on komba? No mistä komba syntyi on että mä oon freestyle martial artist, eli mä oon tehnyt 2000-luvun alkupuolelta omaehtoisesti kamppailuhommia. Ja sitä ennen näitä flow arts, eli flow arts on niin kuin sirkuksen alalaji, ja siinä puhutaan niin kuin propeista, eli pyöritellään esineitä. Ja yleensä on tämmöisiä, niin kuin kaikki tulen pyöritys on flow artsi. Ja sitten kun sitä tuodaan vuorovaikutukseen ja niin kuin kamppailuhommiin, niin sitten se on freestyle martial arts. Ja näitä freestylereita on ympäri maailmaa jonkun verran, jotka tekee niin kuin, aika paljon jengi tekee videoita YouTubeen ja tälleen, niin sit mä pitkään freestylasin keskenäni, kehitin tekniikoita. Ekaksi kepillä mä aloitin, tai sitä ennen mä aloitin tämmöisellä säkillä, joka oli tämmönen, jengi pelasi foodbagia koulussa, niin sit se ei oikein
natsannut. Sitten mä rakensin tämmöisiä säkkejä, missä oli riisiä. Sitten, sitten se, siinä oli sama niin kuin meininki, mutta idea oli, että ei potkita, vaan tehdään niin kuin, tai foodbag sanotaan kuoletuksiksi, mutta otetaan haltuun ja sitten passaillaan. Ja sitten sit myös niin kuin jalkojen lisäksi käsillä ja muilla keho-osilla. Ja sitten tuli kepiin pyöritys. Sitten mä rupesin niin pyörittelemään niin kuin vähän kaikkea. Ja kehitin itse ne tekniikat pääsääntöisesti. Jotakin piti etupyörityksiä, muita katsoa. Niitä on aika moni variaatioita. Vähän mallia. Ja sitten sit mä jossain vaiheessa kiersin maailmaa tuossa 10 vuotta sitten. Niin kun mä olin 3 vuotta maailmalla. Ja sitten mä elätin itteni pääsääntöisesti tällä sirkushommalla. Sitten tulen pyörityksellä kadulla. Niin mä olin esiintyvä taiteilija. Ja sitten tuli Jenkeispä oltu myöhemmin. Niin sitten siellä tuli tehty muita hommia, trimmattua ja omenoit poimittua ja Kanadassa ja niin kuin tämän tyylistä. Okei. Kauan sä sitten olit niin kuin reissussa yhteensä? No siinä 3 vuotta siinä. Okei, joo. Hienoa. Joo, ja sitten tosiaan niin kompa sitten syntyi niin kuin tämmöisestä tarpeesta, että pääsee ihmisten kanssa yhdessä tekemään jotain niin kuin järkevää. Niin sitten me pikkuhiljaa tuttujen kanssa maailmalla jo niin kun tuli oltu aika paljon niin kun rainbow-meiningissä, oli World Rainbow Gathering ympäri maailmaa. Englannissa oli yksi ja Taimaassa ja Kiinassa ja Meksikossa. Joo. Niin sitten siellä on aina semmoista niin kun osaavaa porukkaa, ketä inspaa, niin sitten se komba niin kun syntyi sieltä, että me niin kun löydettiin keinoja, miten tehdä tämmöistä niinku taisteluimproa, tämmöistä niinku flow drilliä silleen, että se sujuisi mahdollisimman hyvin, vaikka ei olisi välttämättä niinku kamppailukokemusta jengillä. Ja sitten se on niinku joku 10 vuotta mehustunut, ja mä oon tehnyt sitä nyt varmaan yli niinku 1000 ihmisen kanssa, kun mä oon pitänyt workshoppeja niinku siellä täällä niinku sen aikaa. No, se toimii tosi hyvin nykyään, ja sitten nyt on mielenkiintoista, kun se on tämmöistä se niin kuin main juttu, mitä me tehdään, niin on tämmöistä niin lähiottelumaisessa asetelmassa, niin sitten nyt niiden skillien testaamista olemassa olevissa kamppailu-urheilu-setupeissa. Mielenkiintoisinta aluksi nyt on tainyrkkeily, ja sitten nyrkkeily on alkanut näyttää niin kuin tosi hyvältä testing groundsilta. Joo. Niin. Meillä on pihatreenei, meillä on semmoinen kommoni tuolla Asolassa, Suomen Shangri-Laa, niin siellä silloin täällä on pari viikon välein, ja niin nyrkkeily on ollut nyt pinnalla, ja se on alkanut vaikuttaa kyllä tosi hyvältä, ja sit seuraava vaihe olisi sitten sen niin kuin testaus, että minkälaisia löytyykö kilpailuetu tämmöisestä niin kuin improhommasta tämmöiseen totiseen tappeluun. Joo. Kyllä vaan. Kiitosta. Sulla on täällä, mä katson vaan tätä sun muistiinpanoa tässä. Joo, mä oon tehnyt. Onko tämä, teetkö sä niinku paljon muistiinpanoja vai onko nämä niinku... Kyllä mä tässä niinku tein ihan tätä varten, koska mä muistan yksityiskohtia, niin sitten, ja meillä on aika laaja tämä, eli me halutaan nyt exposea niinku tartaria, joka on tämmöinen kadonnut valtakunta, joka tuli niinku hyvin lähelle nykyaikaa, ihan muutaman sadan vuoden päähän, ja sitten se pyyhittiin historiasta pois. Kenen toimesta? No mä mennään siihen. Mutta kyllähän siellä niinku usual suspects, illuminaatti ja vapaamuurarit, jesuitat, niin satoja vuosia sitten vaikuttaa siltä, että historiaa kirjoitettiin tarkoituksenmukaisesti uudestaan niinku muodostaa tämä narratiivi, mikä meillä nyt on. Niin kuin meidän maailmasta ja mitä on tapahtunut aikaisemmin. Ja nyt niin kuin tarkastellaan sitä, että
onko siinä virallisessa historiankirjoituksessa mitään järkeä, jos me katsotaan, että mitä kaikkea on tapahtunut, alkuperäislähteitä ja rakennuskantaa, mikä on paljolti yhä olemassa. Joo. Miten sä ihan aluksi päädyt siihen, että historia ei ehkä sitä, mitä meillä on opetettu? Mikä sun eka oivallus oli, että hetkone ehkä nyt joku mättää tässä historiassa, mikä meillä on opetettu? Niin, kyllähän me nyt kaikki ollaan se tiedetty, että jostain niin kuin vedätetään. Okei, ootko sä Tapsa tiennyt? Ei, mä en ole tiennyt tästä. Niin, mitä Aalto yliopistolainen? Jostain sä oot saanut tietää kuitenkin, mitä sä haluat tietää. Aha. Mikä oli semmoinen niin kuin eka tilanne, että sä olet funtsiin tuota? No, mä en muista nyt kirjojen nimi. Olisiko Elisabeth Haig kirjoittu? Mä joskus varmaan olisinko ollut niin kuin siinä 15-16-vuotiaana ehkä luin, sain tuttavalta tämmöisen kirjan ja siinä puhuttiin niin kuin Egyptistä ja näistä hommista vähän niin kuin toiseen sävyyn, niin kyllä se niin kuin pysäytti ja laitto miettiin. Niin. Sitten on joutunut sitten on kaikenlaisissa näissä vaihtoehtohommissa niin pitkään katsonut niin kuin vierestä, kun tulee niin kuin erilaisia tämmöisiä niin kuin selittämättömiä ilmiöitä, on vaan niin kuin läjäpäin. Niin on ollut tarve kuitenkin ymmärtää sitten, että mikä ne sitten selittäisi. Niin. Mikä tämmöinen selittämätön ilmiö voisi olla? No yksi on, mitä mulla on mukana, niin on tämmöiset ikakivet. Joo. Ne ei, tähän mitä me nyt tartar ja muuhun, niin ne ei liity, mutta ne on hyvin niin kuin kiehtova ilmiö ja mä olin silloin loppureissusta, niin mä olin tuolla Etelä-Amerikassa, Boliviassa, Perussa ja sitten mä menin tänne Ikan kaupunkiin ja sitten mä löysin sieltä tämän Ikakivi-museon olin siellä, oli hyvin innostunut siitä ja sitten tämmöisen keskinkertaisella Espanjalla niin tämän nainen, joka tuli avaamaan mulle ovi, se oli niin kuin, se ei ollut auki niin kuin normaalisti, että sitten pystyi soittamaan ja sitten siellä oli tämmöinen professori, joka sitä oli pitänyt, hän oli edesmennyt ja mutta siellä oli kaikki ne kivet tallella. Tietysti, ja se museo, ja sitten mä selvitin, että mistä ne on tullut. Sitten mä sain vähän nimiä, ja sitten mä lähdin semmoisen kylään bussilla, mistä mä löysin tämmöisen tyypin, joka oli sitä sukua, ketkä oli niitä kiviä toimittanut niille, ja sitten kenen isä oli laittanut sen homman aluilleen. Joo. Miten tässä nyt, kun mä laitan Googletin ikastoneesta, niin Wikipedian mukaan nämä on kaikki jotain niin kuin nykyaikaisia tai peikkejä? Mm-hmm. Niin, kyllä se on. Tai että aina on tietysti monet selitykset kaikki asioihin. Me voidaan tsiikaa se Eli näissä kivissä se on niin kuin mystistä on toi, että mitä niihin on piirretty tavallaan vai? Niin, just näin, joo. Okei. Okay. Ja ainakin dinosauruksia ollaan sanottu, että niihin on piirretty. Ja se alkoi siitä, kun tämä professori, niin hänelle annettiin yksi tämmöinen lahjaksi, että siinä oli semmoinen esihistoriallinen kala. Ja sitten hän tunsi niin kuin sitä esihistoriaa sen verran, että sitten hän niin kuin hämmästyi, että miten se on niin kuin ylipäätään mahdollista. Tämäkin on kuitenkin mielenkiintoista, että niitä on muuallakin tuollaisissa vanhoissa rakennuksissa näkyy tämmöisiä dinosauruksen näköisiä. Niin kuin eläimiä. Mm-hmm. Joo, että nyt meidän käsityksen mukaan niin dinosaurukset eli 60 miljoonaa vuotta sitten. Niin se voi olla ihan mahdollista, mutta siinä tapauksessa ne kivet olisi myös hyvin vanha. Mä voisin kaivaa tästä nyt noin pari esiin. Niin, eli semmoiset kivet, mitkä on kohtalaisen uudelta ajalta, niin niissä on kuvattu niin kuin väitetysti miljoonia vuosia sitten eläneitä otuksia. Ja ei ole periaatteessa pitäisi olla mitään, mistä ne olisi voinut sitten vetää nämä, niin kuin saada inspiraatiota. Ja sitten kyse on niin kuin tämmöisen kymmenien tuhansia niin kuin artefaktia niin kuin kokoelmista, joiden tämä tyyli on niin kuin hyvin yhtenäinen.
Ja tuota, no mittaamattoman arvo. Varovasti. Ota sille vaan. Mä laitan vähän lähemmäksi, jos se näkyy tuolla. Ja tuota, totta kai niin kuin on ymmärrettävä, että niitä väitetään väärennöksiksi, mutta sitten on tämmöisiä tekijöitä, jotka puhuu sen puolesta, että se ilmiö on ihan aito, joita on se muun muassa, että niitä löytyi inkojen haudoista, niitä kiviä. Ja se niin kuin tekisi niistä tuota vähemmän kuin moderneja. Sitten sen lisäksi siellä museossa on käynyt itsenäisiä tutkijaryhmiä, useita, jotka on todentanut, että ne on aitoja, joka on aika iso juttu. Mutta se ei tietysti tarkoita, että niin kuin kaikki alkaisi siihen uskoa, että ne on, mutta debaatti jatkuu. Ja sitten tosiaan, että mitä niissä niin kuin kuvataan sitten, ja täytyy muistaa, että se seutu on, Ikan seutu on tämmöistä niin kuin vanhaa merenpohjaa, joka nousi sieltä joskus muinoin. Ja se on geologisesti yksi niin kuin stabiileimpia seutui maailmasta, ja siellä on muun muassa nämä naskalinjat, joiden ikä on myös määrittelemätön, mutta ilmeisesti puhutaan kuitenkin tuhansia vuosia vanhoista ilmiöistä, ja ne on tehty sille, että siinä aavikolla on vain niin kuin siirretty sitä pintakerrosta, että sinne on saatu ne viivat, ja sitten ne siellä pysyy ne viivat. Ja mä siellä silloin lentokoneella, pienkoneella lennettiin sitä yli, niin pääsin niitä kanssa siikaille siellä. Ja sitten sieltä aavikolta, niin sieltä on löytynyt tämmöisiä delfiinien fossiileita esihistorialliselta ajalta. Eli kun meri oli, kun se oli joskus merta ja sitten se ei enää ollutkaan, niin tämä... Et siinä mielessä niin kuin paikkana niin se on uskottava, ja sitten kun sinne mä niiden haudaryöstäjien kanssa 4 aamulla sitten marssittiin sinne aavikolle hakkujen kanssa kaivaa niitä, niin kyllä mä niin kuin sen prosessin päätteeksi voin todeta, että siellä ne oli kivikerrosta alla, ja niitä oli vaikea löytää, ja mehän voitaisiin katsoa valokuvia. Joo. Siitä, jos sä heität se. Mikä tämä ikakivien nyt, tämä johtopäätös sitten näistä kivistä on? Onko se että dinosaurukset on jäänyt jäljelle, vai että ne on elänyt vähemmän aikaa sitten, vai mikä siinä on, vai että ne on, jostain on saatu tietää, että ne on, vai? Mikä sitten selittää, että niitä on ollut noissa kivissä? No tietysti niin kuin, siinä on, tuo ancient cultures. Yes. Sieltä Ica Stones. Uhuhu, nyt on kyllä paljon tätä. Mä voin heittää. joo, kato vaan siitä. Mut tuon. All right. Varo, joo. Se on tuolla se hiiri. Hiirassa toiselle ruudulle. Siellähän on kunnon kollas. Joo. Tää oli se museo. Ota vaan molemmat. Joo, eli ton näköinen mesta. Tämä on niiden haudaryöstäjien kotoa, niiden muistokaa, mennään siihen kohtaan. Tämän näköinen museo, ja sitten siellä on ihan hurjat läjät. Näiden iso osa on niinku tosi suuri kokoisia näistä. Niin myös niin kuin työmäärältään, että kun puhutaan, siellä on niin kuin jotain sydänleikkauksia, mutta työmäärältä puhutaan niin kuin, ja tavallaan niin kuin näiden töiden, niin kuin, että ne on hyvin, se tyyli ja kaikki, että se on niin kuin tosi uskottava tämä juttu, että jos niissä olisi mitään muita kuvia kuin dinosauruksen kuvia, niin sitten se ei olisi niin kuin ongelma, että meillä on tällä planeetalla tämmöisiä. Mulla on itse ristiriitainen dinossa, kun tuolla ihmiset puhuu siitä, että kun moni on, ne jotka on itse maan teoriapiirissä, ne ei myös usko dinosauruksiin. Ja sitten mäkin olen myös puhunut siitä, että mä pidän sitä, että se on niin 1800-luvulla, niin kuin tuolla joku sanoi, että löydettiin niin ne ekat luurangot ja muuta. Mutta
Onko se sitten, kun sanoit, että jos ei ole dinosauruksia niissä kivissä, niin mitä ne oli ne kivet? Siis, jos niistä ei ollut dinosauruksen kuvia, niin siinä. Ei kun onhan niistä dinosauruksen kuvia. Niin on. Mutta onko siis kaikissa dinosauruksissa? Ei. Mutta hyvin suuressa osassa. Ja sitten niissä on muitakin näitä siis esihistoriallisia tämmöisiä niin kuin otuksia näiden niin kuin kaikenlaisia niin kuin kantamuotoja. Joo. Eläinlajeista. Niin kuin tuossa oli se kenguru. Nämä on dinosauruksen munia, fossiloituneet dinosauruksen munia, mitkä siellä museossa näytillä. Et se on niinku semmoista seutua, että nyt on hyvä. Siinä on vähän arttia. Tuossa on ne neljä, mitkä mulla alun perin oli. Tuossa on yksi löytynyt just. Toi kerros tuossa päällä, niin sitten on niinku salpietariksi. Se on niinku tämmöistä kivettynyttä. Tai siis tämmöistä vähän niin kuin kiveä, voisi sanoa. Ja sitä oli joku niin kuin yli puoli metriä. Ja sitten sitä joutuu niin kuin hakulle. Sitä lapiolla ei pysty kaivaa. Tuossa näkyy tuolla on niin kuin, eli toi ei nyt toimi. Eikö siinä ole se pallo, mitä pitää? Eikö aina? Eli tuolla on se kivi tosiaan, ja sitten niissä on aina tämmöinen niin kuin hiekka, tämmöinen deposit ympärillä. Mm. Eli niiden tämmöinen, ja se oli tämmöinen muinainen joen uoma, minkä laidalle niitä oli laitettu. Okei. Okay. Niin niitä lokaatioita oli joku kolmisen, minkä nämä haudaryöstäjät ties, että mistä niitä pystyy etsimään. Mitäs sitten, kun tämä nyt näyttää aika niin kuin vaikuttavalta ja tämmöiseltä, että okei, kuulostaa hienolta, mutta siinä on vasta löytyy, niin. Millä tämä sitten on niin kuin debunkattu tavallaan virallisen narratiivin toimesta? Onko ne sitten tehnyt jonkun tutkimuksen tälle, että nämä ei ole niin vanhoja kuin väitetään, vai minkä takia näihin sitten uskotaan, että nämä olisivat tämmöisiä relikkejä? Niin, no siis vaikuttaa tosiaan, että nyt se käsitys, mikä meillä on maailmasta, kun se käsitys historiasta, niin kun, että mitä on tapahtunut aikaisemmin, niin se on niin kun build-up silleen, että minkälainen maailma tämä on, mikä on totta. Mm. Niin vaikuttaa, että kaiken kaikkiaan niin sitä ollaan sitä historian uudelleenkirjoittamista, että voittajat kirjoittaa historian, niin käytetty niin kun törkeästi hyväksi niin kun vuosisatoja. Mm. Ja sitten ne asiat, mitkä ei mahu siihen historiankirjoitukseen, niin sitten ne ajetaan marginaaliin niin vahvasti, että ne ei häiritse sitä käsitystä. Mm. Ja että mä veikkaan, että nämä ikäkivet, niin mä veikkaan, että ne on niin kuin 60 miljoonaa vuotta vanhoja. Ja että kyse on enemmän siitä, että tällä planeetalla on ollut elämää niin kuin satoja miljoonia vuosia, niin kuin erilaiset meininkiä. Okay, eli ihmisiä olisi ollut silloin tallentamassa niitä dinosauruksen, niin kuin, ottamassa niistä noita. Ja, mm-hmm. Okay, ihmisiä tai muuten, niin kuin, että people, okay. Niin kuin, ketä ne sitten olikaan. Tuossa oli, joo, ja toi musta väri, siis tässä on päästään kohta siihen, mutta musta väri on laitettu siihen lisäksi. Tämä oli semmoinen paikka, missä mä nukuin. Mä kohtasin semmoisen taksikuski, ja sitten oli tämmöinen takapiha. Mm. Mulla oli aika vähän fyrkkaa, niin sitten mä bunkkasin tuolla jossain sen talon takana. Tässä oli sieltä museosta näitä, niin tämmöinen niin aika hurjaa. Mielenkiinnosta, niin kuinka vanhaksi näitä sitten väitetään virallisesti näitä? Koska näähän nyt on olemassa. Sanoinko nämä sitten, että nämä on nyt kaivettu tai tehty 2000-luvulla ja feikattu vai? Niin kyllä. 1900-luvulta vai? Ei kun just näin, että niin moderneja väärennöksiä, okay, niin se on niin se argumentti. Mutta tosiaan tämä, niin että näitä on löytynyt inkojen haudoista. Mä mietin vaan sitä, että voiko joku vaan asettaa ne sinne. Mä voisin nyt valmistaa tällaisen kiven, laittaa sinne, vähän laittaa hiekkaa päälle, joo kaivakaa, sieltä voi löytyä jotain. Hei, mä löysin tällaisen. No totta kai kaikki on mahdollista, mutta kyllä tämä niinku ilmiö vaikuttaa täysin niinku autenttisesti. Tämä on kanssa dinosauruksen muna. Tämä on sieltä se haudaryöstäjän koto. Tämä on se haudaryöstäjän isä. Silloin kun hän oli myynyt näitä kiviä, ja sitten näiden muinaismuistojen myyminen on tietysti perussa niinku rikos. Mm. Niinku taitaa olla joka paikassa. Niin, aika vakava, joo. No sitten häneltä tultiin niinku kysymään, että no onko ne muinaismuisto, onko hän tehnyt. Niin hän sanoi, että hän on tehnyt ne, ja sitten hän teki yhden kiven, Tommi kantus kädessä. Mm. Ja sen poika kertoi, että tämä oli ainut kivi,
minkä ne koskaan teki. Mm. Jos katsotte, miltä se näyttää, niin se näyttää erilaiselta kuin toi noin niin kuin muuten nämä. Täällä niillä oli tämmöinen oma museo. Tämä on sieltä Museo Regional de Ica. Tämä on Perun museo, mä tiedän tämän. Joo, ja siellä on näitä pitkä. Nämä on mielenkiintoisia kyllä, nämä kallot, joo. Ja varsinkin toisiksi päädymässä oleva kallon kulma todella ihmeellinen. Tämä itse asiassa esitin tuolla Rajatiedon messuilla tämän kuvan. Joo, ja noiden kallojen tilavuus, niin mitä muistelet, että se meni, että se olisi niin kuin 3000 niin kuin 100 cc, ja sitten että meillä olisi joku 1600, että se voisi olla jopa niin kuin 2,5-kertainen. Ja sitten tuossa ylhäällä on tämä pään niin kuin litistämis niin kuin teoria, miten väitetään, että ne on niin kuin tehty, mutta sillä niin kuin millään tekniikalla ei voi lisätä niin kuin aivokopan volyymiä. Niin sitten se niin vaikuttaa siltä, että on ollut vähän toisen tyyppisiä ihmisiä. Täällä oli jotain muinaisia merirosvoisia tai muuten vai. Joo. Tuossa meitsi siellä. Oho, eli ihan todistettavasti oot käynyt paikalla. Oh yeah. Joo, kyllä. Ja tässä nyt nämä lykkää tähän päälle niin kuin kenkälankkia. Ja se on niin kuin, eli kaikki ikäkivet, jotka on mustia, niin on vedetty kenkälankilla. Mm. Ja se oli niin kuin näiden tyyppien niin kuin varmistus siitä, että he ei joudu siitä syytteeseen. Mm. Että he diilaa. No nehän diilasi kaikkea muutakin niin kuin, että ne oli ihan ehtoja haudaryöstäjiä. Että ne diilasi niin kuin laittomia hommia, ne olisi saattanut olla siitä aika useassa. Niin sitten nämä ikakivet pääsivät semmoiseen statukseen, että ne todettiin väärennöksiksi silloin, kun niitä rupesi löytyä. Ja sitten sen takia ne on vahvasti siinä positiossa, että ne olisi väärennöksiä. Mutta mun mielestä mitä enemmän sitä asiaa niin kuin pohtii, niin sitä epätodennäköisemmältä se näyttää. Mut toisaalta... Miksi ne sanois, että ne on väärennöksiä, koska sitten ne voi vapaasti kaupata, jos ne on oikeasti arvokkaita. Jos ne olisi oikeasti arvokkaita, ne ei sanois, että ne on väärennöksiä, vaan ne myöntäisi, että ne on... Ei, mutta kato, jos sä oot köyhä mies ja sulla on perhe elätettävänä ja sitten sä oot myynyt kansallisia historiaa esineitä, niin sitten siinä vaiheessa, kun valtio tulee sun ovelle silleen, että mitä sä oot oikein myynyt tai että viedään sun kaikki omaisuus pois ja joudut vankilaan, niin sitten, mutta nämä kaikki feikkejä oikeasti, ei nämä ollut mitään. Silleen mä niinku ymmärsin. Niin kyllä. Se voi katsoa jo molemmin puolin. Joo. Ne tuli hakemaan niitä vankilaa ja sitten niitä piti todistaa niille, että ne on tehnyt ne itse. Ja sitten se diili kelpasi kaikille, koska ne oli vähän kiusallisia, koska niissä oli semmoisia kuvia, mitä niissä ei pitänyt olla. Mutta eikö tollaiselle voisi tehdä jonkun semmoisen, tai ottaa tosta jonkun puoliintumis. Mä en muista nyt ihan, miten noi objektien iät pystyy mittaamaan, mutta eikö toi olisi aika helppo todistaa, että kuinka vanha toi on? No ei se ainakaan, nyt väitetysti niin täällä ICAn museossa on käynyt näitä kansainvälisiä tämmöisiä niin kuin tutkijaryhmiä, ja he on todistanut niin kuin ne aidoiksi. Okei. Okay. Niin sitten se ei vaikuta mihinkään. Okei. Okay. Sitten ne joutuu johonkin marginaalitutkijoiden niin kuin nurkkaan, ja ne voi koittaa sitä omaa asiansa edistää, mutta ei sitä kukaan usko siinä vaiheessa, koska se on liian uskomaton se tarina. Mm. Mulla on yksi juttu tässä, että me ymmärretään historiaa. Sä oot perehtynyt varsinkin, mitä mä oon nyt käsittänyt, niin kuin tosi pitkälle historiassa. Mulle tuli linkki eilen tuli tää linkki mulle tähän näin. Ja normaalisti, niin kuin mä oon nähnyt kaikki Flat Earth-videot tällaiset, näin ei mitään mulle, mutta tässä ei oikeastaan ollut kuin eka minuutti, vaan mainittiin se. Mä en nyt päässyt niin kovin pitkälle, mutta nämä seuraavat 20-20 minuuttia, mitä tämä käsittelee, mä en mennyt 25 minuuttia tässä vielä pidemmälle. Mutta tämä, kun mä katsoin tämän alun tästä näin, niin se pisti oikeasti mut niin kuin miettimään myös, niin kuin, mitä oikeasti tapahtui parisataa vuotta sitten. Okay. Ja ennen kuin te mietitte, mitä helvettiä mä selitän,
Mä haluan vaan näyttää ihan vaan pikku... Mulle sanottiin, että älä kiinnitä huomiota tuohon otsikkoon. Niin, älä kiinnitä huomiota tuohon otsikkoon. Tsekkaa tää vaan. Okei. If they've lied about the Earth, space, and the destruction of our flat realm, then how can we trust the official, mainstream historical narrative? The historical narrative, like the heliocentric model, does not make sense. It doesn't add up. And all it takes is a closer examination, and their lies, which have governed our understanding of history. We are told that the first true power tool was invented in 1895, when a German company combined an electric motor with a manual drill. The drill weighed 16.5 pounds and required multiple operators. It wasn't until 1957 that a company called Bosch began designing power tools in bulk that were both economical and powerful. So then how did our historical ancestors, a more primitive, underdeveloped people, design and build some of the structures we encounter? What about all the gigantic monolithic stones we encounter that have been cut with such precision? Ask yourself, could you repeat this today with the arsenal of quick step welds we are told? But look at the intricacy, and all dug out and crafted from using hands. The Erie Canal in America was allegedly built between 1817 and 1825. There were no civil engineers in America at this time. The people responsible for planning construction were novices, we are told. The canal is 12 meters wide and 4 meters deep. The Erie Canal spans 363 miles. But this was not just a case of digging each day for the Irish immigrants and their oxen companions. They had to fell hundreds of trees as they passed through the Virgin Forest. They had to build complicated aqueducts and locks, and they had to pass through the Niagara Escarpment. An 80-foot-high wall of hard limestone. They had to use black powder to blast through this, we are told, as dynamite had yet to be invented. The canal spanned 363 miles and was constructed over an 8-year period. This means that on average, 1 mile was completed every 8 days. What a record, especially since those responsible were novices, and power tools and dynamite were yet to be invented. I can tell you now, the so-called early settlers of the Americas did not build these canal systems. And what of the grand and magnificent castles scattered across our realm? Did you know that most were designed and constructed without plumbing systems and methods to heat rooms properly? The royal and the elite of the past were content without having the accessible necessities of survival just as long as they could live within the grand and the glorious. While the peasants, in their modest abodes, enjoyed warmth throughout the long dark winters? I don't think so. And of course, there is the impossibility of the Great Giza Pyramid Complex. The pyramids itself consist of 20 is one whole of stars. And then there is the curious case of Star Force, or what the official liars of the world call bastion forts. Developed in the late 15th and early 16th century, these forts, we are told, were designed during an era of gunpowder and the cannon. The geometric design offered a nation's military protection against blind spots during conflict. Of course they did. We all know that the best protection during war is to design a fort with such precise geometric patterning. Has any real historian ever stopped to think just how perfect the geometry is here? Our primitive ancestors did not have the technology to view structures from above, but they still managed to achieve this? Give me strength. There is no way. We could not produce such perfect geometry on this scale today. We've been fooled once again. We have been indoctrinated with a false historical narrative and timeline. And, like the silly heliocentric model, all it takes is a possible root, hard and loose, and herein I see, awakening. We've all before things break for the air in a over to one of you. In flat, it is all near to the rough, but it's a pun. Understand, and our boots caked in mud. The year is April in mists, dissipating with the approach of the sun, and our boots caked in mud. The year is 1860, and while St. Petersburg stands regal and proud, its inhabitants are nowhere to be found. It is quiet, too quiet. The population of St. Petersburg in the 1860s was, we are told, roughly 500,000 people, and yet there is not a soul in sight. Where is everybody? The long shadow of Alexander Kolob gives a clue as to the time of the sun's journey above this region. Long shadows only occur during morning or evening. It must be morning, but it appears no one has surfaced yet. Kaikki, eli tässä viitataan tuota... Siis kuvissakin niin näkyy, että todella vähän ihmisiä on. Joo, mutta tässä on hyviä, kuvia, joo. Moscow shared a similar population with eli tässä, näetäänkö vaikka äänet pois siitä? Niin, anna olla vaan, niin saa kuvia nähdä noita. Eli tosiaan tässä niin kuin Tartaria, Tartaria tutkii niin kuin maailmanlaajuisesti, niin kuin, siis todennäköisesti niin kuin 10 000 tai 100 000 ihmisiä. Selitä vielä se Tartarihan. Katsoilla. Joo, eli Tartaria oli tämmönen muinainen valtakunta, joka oli Euroopassa ja Aasiassa ja Venäjällä niin kuin, et muinais tai niin kuin vanhoissa kartoissa niin se voi niin kuin peittää niin kuin
niin kuin melkein koko niin kuin mantereen. Mutta sitten sen, minkälainen kulttuuri se oli, niin se sama oli ympäri maailmaa. Niin kuin myös Amerikoissa, Pohjois-väliin, Etelä-Amerikassa ja Australiassa. Ja niin kuin joka mantereella näin. Sitten se pyhittiin. Sen niin kuin historia niin kuin vääristeltiin, että minkälaista porukkaa ne oli, mitä ne teki, mikä niiden teknologian taso oli ja näin edelleen. Mutta puhutaan nyt siis niin kuin kulttuurista eikä itsenäisestä valtiosta. Joo, no kansallisvaltiot tuli myöhemmin, okay. Mutta kyllähän silloin niin kuin maailma oli totta kai tämmöisiä niin kuin kuningaskuntia ja muita valtakuntia niin kuin täynnä. Mut tässä oli se niin kuin teoria, että kato, nämä tyypit on hevosilla ja nämä kadut on mutasia, nämä on niin kuin... Nämä ei ole mitään teknologiaa samanlaista kuin mitä nämä arkkitehtuuriset rakennelmat. Ja nämä arkkitehtuuriset rakennelmat olisi niin kuin uudestaan keksitty. Ne on tullut jostain muualta tämä niin kuin arkkitehtuuri, mitä näissä on käytetty. Kyllä vaan, joo. Tämä on se. Joo, just näin. Ja sitten tässä, kato, mä näytän tässä just vielä, klikkaa vaan siellä kerran. Ota, no, joo. Näytän sulle tämän yhden Ranskan rakennuksen. We are to find the same actress, Andra Wilson, from Amity. Tämä. Of a very primitive Victorian people dusting around like grasshoppers within the shadows of the motel tower. Tässä tämä. Ei, tämähän, jos se nyt ihan väärässä on, niin eikö tämä tullut ensimmäisen maailmansodan jälkeen? No siis joo, eli tuota väitetään, että suuri osa tästä niin kuin vanhasta rakennuskannasta, mä nyt puhun niin kuin vanhasta maailmasta näin, eli siis puhutaan siitä, että me elettiin, mitä me ollaan eletty, niin kuin 300 000 vuotta on ollut niin kuin ihmisiä, että parisataa tuhatta vuotta niin kuin näin, ja ajatellaan nyt vaikka, että mennään kohta Atlantikseen ja Lemuria tälle, niin, mutta että 11 500 vuotta sitä luokkaa, niin oli iso kataklysmi, joka oli jääkauden niin loppu ja ne tulvat. Ne tulvat heitti niin kuin maailman silleen niin kuin häränpyllyä, että tämmöiset suuret valtakunnat ja jopa niin kuin mantereet niin kuin uppos. Ja sitten oli tämmöiset isot muuttoliikkeet eri puolille niin kuin Egyptiin ja muualle, johon niin kuin he omissa historian tai niin kuin hieroglyfeissä niin kuin väittää, että kolmelta eri niin kuin alueelta tuli niin kuin tyyppejä. Sitten ne laittoi Egyptin pystyyn. Niin nämä samat ihmiset, tietysti, että ne on meidän esi-isiä, ja ne on ollut olemassa muodosta ja toisessa niin kuin nykyaikaan asti. Ja nyt se virallinen historiankirjoitus sanoo, että me tullaan niin kuin kivi ja keppi ajasta niin kuin nykyaikaa, ja se on tämmöinen niin kuin lineaarinen kehityksen aikalinja. Ja nyt ekaksi täytyy niin kuin todeta, että se on keksitty juttu. Ja sillä vastapuolella niin kuin näyttää niin kuin kaikki niin kuin suuret megaliitit, monumentit osoittaa, että se ei pidä paikkaansa. Että ennen on ollut kykyä tehdä rakennuksia, mihin meillä oikeastaan olisi tänä päivänä kykyä. Mutta kato, 1800-luvulla rakennus olisi pitänyt näyttää tältä. Kato, tämä oli se teknologian taso 1800-luvulla. Ei tällainen. Ei tällainen. Kato miten niinku tarkkaan nämä on tehty. Just näin. Me päästään tähän. Tästä tukee Riemukaaria 1800-luvulta. Ja mun mielestä se rakennettiin ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Eli sitten kun tämän vanhan maailman rakentajien, joka voi ajatella, että se on tämmöistä pyhää arkkitehtuuria, mihin liittyy se, että tiedetään niin kuin se mittasuhteiden lisäksi niin tämmöisiä, niin kuin, että kuinka energiat liikkuu. Tämän meidän niin kuin nykyaikainen esimerkki tästä on veediläisen arkkitehtuurin, se on tämmöinen vastu, joka on heidän tämmöinen oma arkkitehtilinja. Ja Jenkeissä mä satuin tapaamaan, siellä oli tämmöinen vastuun suurmestari käymässä. Mä tutustuin siihen näihin tyyppeihin, ketkä sitä teki, ja niillä oli tämmöinen konferenssi, ja sitten tämmöinen intialainen vanha mies tuli käymään, ja mä pääsin hänen luennolleen ja tällä tavalla. Sitten mä itse kanssa suunnitellut rakenteita, ja sitten mä esittelin niitä hänelle, ja hän kommentoi niitä, että myöhemmin oli yhteisö näihin vastuulaisiin, niin sitten he lähettiin mulle tämmöisiä niin kuin mittoja, että minkä kokoinen se rakenteen pitäisi olla, että se olisi lähinnä tämmöisiä energiavirtauslinjoja. Niin kaikki nämä vanhan maailman rakenteet, niin on rakennettu sitä viisausperinnettä
niinku käyttäen. Mm. Mut sit ketkä näin sun mielestä on rakentanut? Niinku ympäri maailmaa tällaisia rakennuksia. Kato, no hevosilla ei ole tietä, ei mitään putoista tietä, sit tollaisia rakennuksia vai no just tuohon. Yksi iso juttu nyt tässä on tuota, niin on puhutaan tämmöistä mooreista. Eli ne on tämmöisiä Pohjois-Afrikan niin mustia ja niin kuin kuninkaallisia. Ja niitä, ne hallitsi Eurooppaa, ne oli Espanjassa joku 700 vuotta. Sitten ne oli Rooman valtakunnassa, niin kuin siellä Rooman keisarina 200-luvulla oli eka Rooman keisari, joka oli Englannissa, se oli tämmöinen moori. Ja viimeinen oli 1600-luvulla Englannissa, Englannin kuningas. Eli 1400 vuotta olisi ollut niinku heitä täällä. Mutta siinä välissä varmasti oli muitakin okay, sitten. Mutta että Englannissa oli tämmöinen King Charles II 1600-luvulla. Niin hän oli kanssa, hän oli siis todellisuudessa musta mies. 190 senttinen. Ja hänestä aikalaiskuvia. Ja mitä nyt on käynyt on, että nämä moorit on kirjoitettu niin kuin taitavasti historiasta pois. Silleen, että ne on niin kuin whitewashattu sieltä. Koko maailman historia. No ainakin olennaisten paikkoja. Että ne on niin kuin maalattu valkoisiksi. Eli kuninkaallista tehty tauluja, niin sitten ne kuvataan, että ne on siellä valkoisia tällä tavalla. Ja sitten niin kuin se historia on sillä tavalla niin kuin peitelty. Eli puhutaan moorilaisesta arkkitehtuurista. Okei. Miksi nämä moorilaiset osasivat tämmöistä arkkitehtuuria, mutta muut ei osannut niin kuin sit siihen aikaan? Mistä moorilaiset moorilaiset ja sitten tietysti kaikki muut niin kuin maailman niin kuin kuninkaalliset, niin ne jako tämmöisen niin kuin yhteisen käsityksen siitä, miten rakennetaan, joka juontu, että moorilaisten juuret menee 6000 vuoden taakse. Ja sitten siellä on niinku King Salomon niinku 900 ennen ajalaskun alkuun. Eli ihmiset olisi kuitenkin rakentanut sen, mutta että se oli vaan niinku tosi harvojen tiedossa, se oli tuommoista niinku vanhaa tietoa. Eli se rakennusaika olisi ollut kuitenkin sit se sama, mitä sanotaan, että pitää paikkansa. Mutta rakennusajassa puhelu, että tämä tehtiin 6 vuodessa, tämä kirjasto. Miten se voi mahdollista tämä, kato, 6 vuodessa? No kyllä. Mennään kohta näihin. Nämä on niitä modernia rakennuksia, että me voidaan debunkkaa se, että Että niitä ei tehty 1900-luvulla, niin otetaan pari askelta taaksepäin ja aloitetaan niinku alusta. No niin, let's go. Mä oon periaatteessa ihan messissä tossa, että ne on ne fiksuimmat ja kuninkaat tiennyt vaan siihen aikaan, koska niinhän se on nytkin. Eihän minä ja Slimmillä osata rakentaa iPhonea, että siellä on ne jossain ne patentit. Puhu vaan itses puolesta. Slimphone on tullut. Onko siinä Slimcoineja myös? Panna tää sivu vaan, niin. Joo. Niin tässä on panna tossa toi monitori plus videokuva tossa alhaalta, eikö tossa näet se toi minun sormi. Se keskimmäinen niistä 9 vasen. Ei hyvä, se. All right. Lähdetään vaikka Atlantiksesta, niin tää on niinku järkevä. Ikakivet, niin ne olis niinku äärimmäisen vanhoja. Mutta sitten tämä meidän lähihistoria, viime jääkauden jälkeen vedenpaisumus. Hetkinen, nyt pitää kysyä kysymys, kun mä keksin. Olisiko ne ikakivet laitettu sitten silloin 60 miljoonaa vuotta sitten sinne jokeen? Niin, tai niin kuin joen pientareille näihin hiekkaan. Nyt tulee kysymys. Miksi ei lähtenyt jääkaudella pois sieltä? No se oli se naskan aavikko. Sehän on tämmöinen niin kuin kuollut paikka, missä ei tapahdu mitään. Uskotko sä jääkauteen muuten? Mä kysyn ihan muuten vaan. Kun jotkut tai no, Pede ei uskonut. Miksei. Niin eihän siellä varmaan ollut jääkautta. No siellä. Pitäisi katsoa vähän maantietoa. Joo, mutta ikäkivi on tämmöinen niin kuin erillinen ilmiö, mutta nämä kaikki muut asiat kyllä niin kuin silleen nitoutuu yhteen. Tämä on hyvä aihe, että Atlantissa oli Joe Roganissa. Oli nice, joo. Näytin sulle ennen lähetystä. Kyllä vaan. Eli tämä tämmöinen äijä pitää tämmöistä Bright Inside-kanavaa. Se on tämmöinen entinen Jenkkien joku sotilas, joka oli Irakissa kanssa komennuksella. Se itse pääsi sinne Mesopotamian raunioille.
suojelee niitä ja mitä ikinä. Sitten se on niinku tehnyt tosi kovaa settiä YouTubessa, Jimmy. Ja tuota, no hän oli just vasta Joe Roganissa, ja se on tämän Atlantiksen niin kuin yhdessä muiden tuota kanssa niin aika hyvin niin kuin tuonut esiin. Eli tosiaan Atlantis on niin kuin löytynyt niin kuin äärimmäisen todennäköisesti. Mm. Ja kaikki ne, siellä oli Platon ja Herodotus, jotka kirjoitti siitä, niin kaikki niiden niin kuin tämä aineisto, että mitä ne ajattelivat, missä se on, minkälaista siellä on, niin se natsaa, niin kuin, niin voi sanoa, että aika lailla täydellisesti. Mm. Ja tuota, se paikka, missä se on, niin se on tuolla Mauritaniassa on tämmöinen, sitä sanotaan, että se on Richard Structure, eli Eye of Sahara. Ja tuota, se on tässä on siitä nyt ilmakuvia, ja sitten tässä on tuota tämmöinen niin kuin taiteilijan niin kuin näkemys näiden Platonin ja Herodotuksen niin kuin kirjoitusten pohjalta, että miltä se Atlantis olisi näyttänyt, kun puhuttiin, että siellä oli three rings of water and niin kuin two of earth, ja sitten toi keskellä ja tuota, täällä ympärillä sitten niin kuin maata. Miksi kukaan ei tehnyt tuollaisessa Dubaissa vaikka, kun tehnyt tuollaisen mini-Atlantin? Se olisi siisti nähdä sellaisen niin kuin sen mittakaavassa, mitä se on, niin. Olisi niin siisti. Joo, ja toi tuota... Tämä alkuperäinen Atlantis, niin se oli tosiaan, niissä historiankirjoissa niin sanottiin, että se oli 127 stadiaa, mikä kääntyy, se on 23,5 kilometriä, ja sitten tämä Richard Structure, niin tämä on niin kuin mitattuna tuosta Google Mapsista ja muualta, niin se on samankokoinen, että se oli niin kuin 21-24 kilsaa. Eli se koon puolesta natsaa. Natsaa tuota täydellisesti ja sitten kun tuota näitä katsotaan, eli se on tuota se on tuolla päin täällä näin ja sitten ilmakuvista pystyy näkemään miten täältä on sitten tullut vedet ja sitten ne on pyyhkinyt niin kuin tän sen Atlantiksen yli, eli siellä on tämmöisiä niin kuin kataklysmisen niin kuin vedenkulun niin jälki näkyy tuolla niin kuin maastossa. Niin kuin semmoisia aivan valtavia, että siellä on niin jättiaalot mennyt, ja sitten nämä tämmöiset kataklysmin niin eri tutkijat, jotka on erikoistunut näihin, niin on todennut, että kyllä. Mm-hmm. Että siitä olisi niin aallot sitten niin pyyhkäytynyt yli. Tuossa on, tämä on niin kuin, tuossa joku on tehnyt ton kuva. Nämä on sitten niitä, sitten satelliittikuvia. Ja tuolla voi niin kuin nähdä just näitä vesipatterneista, kaikki tämä valkoinen on suolaa. Eli jos ei satelliittia ole olemassa, jos maapallo on liitteen. Se on otettu varmaan droonilla tai jotain. Mennään. Joo, jatketaan sitä aiheessa. Lapsa, keskityn nyt tähän, mitä sanotaan. Mä en usko, että kaikki teoriat voivat olla samaan aikaan totta. Mä yritän teille nostaa näitä. Mutta toisaalta nämä lätyssähän usein ajatellaan, että NASA käyttää heliumpalloja. Ja sitten siellä on jotain niinku, mut men samaan se tuota. Niin kyllä. Niin eli tää on niinku se näitä mestoja. Tuossa on tota mittaa ja näin. Pitikö se selaat tosta? Mä voisin tsiikaa. Joo. Katsotaan, voitko sitä näppäin? Joo. Joo, eli mitä siitä niinku sanottiin sitten, niin niin tämä Platon ja Herodotus, niin siellä oli tämmöisiä asioita heillä, että tuota, mä luen tästä sun englanniksi muistiinpanoja, niin tuota, että capital on an island of a three rings of water and two of land opening at sea at south. Ja sitten nämä niin kuin suolat näkyy sieltä, eli siellä on ollut merivettä, mutta sitten se on kuivunut pois. Mm. Ja Atlas Mountains to the north with ancient water flow marks. Eli myyttien paikka on Atlantis, ja sitten siinä pohjoispuolella Atlas-vuorien jono. Mm-hmm. Ja kuten Platon sanoi, että Atlantiksen pohjoispuolella on vuoret. Mm-hmm. Surrounded by large plain hundreds of kilometers both sides. Siinä on ympärillä tyhjää.
was constructed with red, black and white rocks. Ja se maaperäisellä alueella on semmoista, että siellä on punaisia, mustia ja valkoista kiviainesta. Mm. Niin kuin edelleen tänä päivänä. Great number of elephants in Mauritania, also in cave art nearby. Atlantic sanottiin, että siellä on valtavasti elefantteja. Said to have abundance of fruits and vegetables. Sahara Desert did not exist before 11,500 years ago, but was a green, flush, tropical paradise and was said to be made of the largest freshwater lakes and rivers said to exist anywhere on Earth. Eli tuota, Saharan alla on ollut, saattoi olla, ehkä se oli silloin 11,500, tai jotkut arvelee, että ainakin niin kuin, että ei ainakaan ennen 6,000 niin kuin, ennen ajalaskua. Niin, että siellä oli siis tämmöinen trooppinen paratiisi, joka meni koko Afrikan poikki, missä oli maailman suurimmat makeat järvet, ja siellä meni tämmöisiä jokia niin kuin laidasta laitaan. Niin se kaikki niin kuin hävisi. Ja se hiekka tuli siihen päälle. Ja se hiekka nyt voisi olla sitä meren hiekkaa sitten. Joo, ja sitten, että siellä on tämmöinen muinainen joki, Tamarset River, more than 500 kilometers from Atlas Mountains to Atlantic Ocean. Niin se natsaa. Abundance of metals, iron, copper and gold, which are also Mauritanian's biggest exports today. Eli sama maa tuottaa samoin raaka-aineita, mitä Platon sanoi, että sillä olisi. Atlas was ruled by King Atlas, a titan who founded astronomy. Eli Atlantiksessa oli tämän Platonin mukaan kuningas Atlas, ja sitten Mauritanian historian mukaan. The first king of Mauritania was Atlas, an expert astronomer, who ruled over the Maori people, ja Maori on nyt sama kuin Mooret. And credited inventing celestial globe, skilled in philosophy, mathematics, and cited father of geography. Eli Mauritania tunnistaa niin kuin heidän ensimmäisen kuninkaan, jonka nimi nyt on sattumalta sama, kuin myyttien Atlantiksen kuningas. Niin se on niin kuin... Mutta tämä kaikki on niinku perfect match. Ei tämä nyt hirveästi niinku epäilyä jätä, mutta ei se tarkoita, että tuota historian kirjat kirjoitettaisiin uusiksi, että jossain vaiheessa oli kehittyneempää, koska niillä oli aika virun kehittynyt teknologia. Se tulee niinku esille joka vaiheessa. No sitten tässä oli vielä, että Herodotus, the father of history, mapped the known world, and based on his legacy, Atlantis was pointed to the location of the eye, Eye of Sahara. Että silleen niin kuin voidaan niin kuin jos me nyt, meidän pitää hetkeksi niin kuin päästä, tai niin kuin ylipäätään, niin kuin, ei meillä nyt ehkä sen ongelmia, mutta niin kuin, että päästetään nyt irti siitä käsityksestä, mikä meillä on historiasta, ja sitten katsotaan vaan näitä ilmiöitä ja sitä tuota dataa, mikä on, tuossa on toi äijä on tuommoinen tämmöinen niinku kataklysmispesiaali, niin sitten se oli tosiaan kanssa katsomassa näitä, ja sitten se tuota, hän totesi tosiaan, että siellä on nämä tuota, niin kuin nämä kataklysmin merkit voi sitten tuota, nähdä näistä ilmakuvista. Joo, sitten tuosta voisi vielä vähän, koska Atlantis on yksi systeemistä jutuista väistämättä, niin voidaan tästä vielä käyttöön läpi, että siellä oli tälleen, että 10 kings of Atlantis were sons of Poseidon and Cleito. 5 set of male twins, firstborn Atlas ruled. Eli tuota, Atlaksen isä oli kuningas Poseidon, meren kuningas. Ja sitten tuota,
myös muissa tuota, traditioissa niin on näitä samoja elementtejä. 1900-luvulla tämmöiset Lenormand ja Chevalier, ne kävi läpi, että näistä 10 pojasta niin on aika paljon juttua. Et Raamatussa oli, että Ante di Luvian Patriarchs, niitä oli 10. Sitten Babylonissa oli, että Berosus, Berosus writing 300 BC, kings who ruled thousands of years. Ja sitten näitä tuota, pitkäikäisyyden niin kuin väitteitä on aika paljon. Eli tosiaan niin kuin siellä Mesopotamia historiassa ja muualla. Eli ne historia, heidän omat savitaulut nyt väittää, että on ollut jotain porukkaa, joka on elänyt satoi tai tuhansia vuosia. Niin tämä nyt on niin kuin tosi niin kuin iso juttu. Että jos näin on tosiaan, että on se tietysti 10 000 vuotta aika paljon, mutta tällä planeetalla eli sitten niin kuin todennäköisesti myös suuri kokoisia ihmisiä, jotka eli satoja tai tuhansia vuosia, niin se kuulostaa niin kuin tosi älyttömältä. mutta tuota, samalla siinä on oikein vain järkeä. Ei kun mietin vaan, että niissä pitäisi olla luurankoja sitten. Vai silleen, että ne kaikki peitellään? Joo, luuranko on, niin kuin, on hirveästi, ja sitten on myös niin kuin paljon lehtiartikkeleita, missä on kuvia ja tekstejä näistä luurankoista ja löydöistä 1800-1900-luvulta, mutta sitten se tavallaan, niin kuin, että kaikkea, mikä ei sovi siihen yleiseen historian narratiiviin, niin järjestelmällisesti peitellään. Ja mennään kohti nykypäivää tässä, niin sitten tuota, tässä on aika hyvä kuva siitä, että et miksi, niin kuka sitä tekee ja niin edelleen. Okei. Okay. Joo, kysyen tässä lemuria. Mennään kohti lemuria, joo. Käydään nyt nopea tästä Atlantias, sit lemuria ja sit hyperborea. Niin sitten me päästään tuota, lähemmäs tuota meidän aikaa. Vielä näistä kuningashommista, niin täällä oli, että Iranian legends, reign of 10 pace daddien kings. Sitten India, 9 Brahma dikas with Brahma. The founder makes 10 petris or fathers. The Chinese count 10 emperors before history. Germans had 10 ancestors of Odin. Arabs, 10 mythical kings of the Adites. Eli tämä niinku ajatus siitä, että joskus on ollut 10 niinku kuningasta, niin toistuu eri kulttuureissa niinku ympäri maailmaa. Niin sitten tavallaan, että jos se Atlantis nyt oli siellä, niin se selittäisi. Se selittäisi kaikki nämä ilmiöt, ja sitten se on niinku, niin, No se on tärkeää, että me löydetään jotain semmoisia selittäviä malleja, missä on niinku järkeä. Tässä vaiheessa mä hetkessä keskeytän. Uh-huh. 10 € lahjoitus. Oh, yeah. Truman Burbank, kiitos. Toivottavasti ihmiset oivaltaisivat, että tämän tartarian paljastumisen takia maailmaa nollataan. Huipputeknologia, vapaus ynnä muu liittyy tähän. Joo, nollaukset kehis. Okei, no niin, siinä oli Atlantiksesta, niin mennään sitten sinne Lemuriaan seuraavaksi. Se on nyt ihan nopea, ei mulla siitä paljon. Miten se on, niin tuossa oli. Moin. Tämä oli, kiitos Thomas Vireen myytin kertojille, tämä oli sieltä uusi lähetys, missä käytiin tätä ohiminen läpi, eli vaikuttaa nyt, että tämä Lemurian... Missä tämä Lemuria sijaitsee, tai on sijainnut? Joo, eli tuossa... Laita sieltä näkyville, että tuosta sitten monitorin niin, läpi. Niin se oli tässä Intian niin kuin eteläpuolella, eli, okay. Eli tuossa on Intia, Australia, ja täällä on Madagaskar. Joo. Niin täällä oli tämmöinen... Ja tämä on nimittäin niin kuin ihan super vahvaa näyttöä, eli
Eli tässä on jotain tämmöisiä, tehty tämmöisiä topograafisia kuvauksia tai, tai mitä, millä on osoitettu, että siellä on ollut tämmöinen iso manner. Ja tämä on joku vanha kuva jostain esoterista tekstistä. Ja tämä oli iso homma, minkä Thomas toi esille, että intialaiset teki tämmöisen tutkimuksen, kun heitä kiinnosti näiden Tamil Nadujen esihistoria. Okay. Ja sitten siinä tutkimuksessa, niin tämä näkyy vähän huonosti, mutta että tuli sen tulokseen, että 200 000–50 000 vuotta, niin siellä oli tämä Tamil kieli kehittyy, ja sitten 50 000, tuosta ei meinaa saada selvää, mutta että ne tuossa niinku 16 000 vuotta sitten olisi ollut tämä kataklysmi, tämä Lemurian kataklysmi, sen jääkauden lopun myötä. Mutta hetkinen, sehän on ihan yhtä etelässä melkein kuin se Peru, mutta siellä oli sitten jääkausi. No, ei mutta siis ootas, nyt puhutaan niinku tulvavesistä. Niin. Okei. Okay. Niin sitten voihan nyt miettiä, että oliko Ikan aavikolla tulvavesiä niinku 15 000 vai 10 000 vuotta sitten, niin me ei tiedetä. Mutta miten me tiedetään, että se tulvavesi meni sen Atlantiksen yli? No siinähän meillä oli niistä satelliittikuvista, pystyi näkemään näitä niiden, sen kataklysmin tulvaveden näitä jälkiä. Mutta niitä ei näkynyt siellä Perussa, eli sitten tällä perusteella niin siellä ei olisi ollut tulvaa. No mä tiedän, siis se Peruhan oli vanhaa niin kuin merenpohjaa, että jonkun kataklysmin ohessa se nousi sinne aika korkealle. Okay, joo. Mutta mä en tiedä sen Ikan aavikon niin kuin korkeutta niin kuin sinänsä. Joo, okay. Mutta että näin nyt olisi, niin kuin, vaikka puhutaan mantereesta, niin olisi niitä matalia paikkoja. Ja täällä oli näyttää egyptiläisiä. Niin se oli, joo, eli kerrottiin tarinaa Egyptin synnystä, ja sitten egyptiläisten mukaan niin näitä ihmisiä tuli sitten näitä tamileja, tuli sinne Egyptiin, ja ne oli yksi näistä kolmesta, ketkä perusti sitten niin kuin Egyptiä. Ja tämä on niin kuin löytynyt tuolta Lemurian alueella? Ei, tämä on egyptiläinen artefakti. Tässä on joku kuvituskuva siitä, että miten villi meininki voisi olla, mutta että lentävistä aluksista niin kun puhutaan näissä veedisissä teksteissä niin kun aika paljon. Mutta miten sitten se Lemuriasta ei ole vaikka sit säilynyt jotain pyramideja? Siellä on ollut sama jengi ennen Egyptiä, mutta siellä Egyptissä on ne pyramidit, vaikka sieltä on mennessä tullut. No siis tämä manner olisi nyt niin kuin veden alla. Niin, aivan, okei. Okay. Että voisihan okay. Siellä olla jotain meren pohjassa, mutta riippuen miten syvällä se on ja miten hullusti kävi, niin mitä siellä on sitten niin kuin jäljellä. Joo, kun mä kuulen kaikista näistä eka kertaa, niin mä en aina muista, että mikä on mennyt mitenkin, mutta joo. Aika iso manteressa on kyllä ollut, jos tuota kuvaa käännetään. Joo, mutta että ilmeisesti niin kuin sama story, että siellä oli korkeakulttuuria ja sitten tuli 11 500 vuotta sitten tämä kataklysmi ja kaikki hautautu mereen ja sitten tyypit aloitti uuden. Jees, sitten hyperborea, niin sä sanoit, että se on niinku pohjoisessa. Ja sanot tästäkin hyperboreasta semmoinen, että niinku pähkinänkuoressa, että mikä se ajatus niinku on? No siitä me tietää kreikkalaisilta, jotka heidän kirjoituksissaan niin sitten kertoi niinku tästä hyperboreasta. Ja sitten sen takia, että ei ole nyt sen enempää niinku löytynyt, niin sitten tietysti se pannaan taas, niinku, kun meillä on tämä virallinen historia, niin sitten nämä tarinat pannaan niinku sinne marginaaliin, että se on niinku epäoleellista tai niinku myyttistä niin näin. Mutta että puhuttiin tämmöisestä valtakunnasta, joka oli jossain missä aurinko ei laske ja sitten sinne tuli sitten niinkun sinne Kreikkaan tekemään näitä rituaaleja. Niin ihmiset niinku Pohjolasta, eli käytännössä niinku meidän esi-isät täältä, esivanhemmat, niin
niin oli semmoinen niin kuin 1000-vuotinen perinne, että kuljettiin jostain täältä Pohjolasta niin sinne Kreikkaan, ja sitten siellä oli näitä temppeleitä ja muuta. Eli tämä niin kuin Kreikan, tämä niin kuin heidän rituaaliperinteet, ne juontaa nyt täältä niin kuin Hyperborean rituaaliperinteistä. Joo, toi Arhi itse asiassa muistaakseni puhuu vähän samantyyppistä. Joo. Niin tästä Hyperboreasta me silleen tiedä, että tuossa on toi Kuolan niemimaa tuossa meidän vieressä, niin siellä on tämmöiset, kaksi tämmöistä pyramiidia. Ja ne on hirveän isoja. Tämä on joku jonkun, kenties joku Thule Society tai joku tämmöinen, jonkun ryhtiliikkeen tämmöinen niin kuin Hyperborean niin kuin muistelo niin kuin kulttuuri. Tuossa on tässä nyt mainitaan noista tämmöisiä väitteitä, että kyse olisi tämmöisistä pyramideista, jotka olisi tuplasti yhtä vanhoja kuin egyptiläiset, eli kenties niin kuin sitten ennen 11 500. Niin kuin mitä mieltä saa Bosnian pyramideista, onko sekin samalla tavalla? No eiköhän se ole ihan samaa rataa, joo. Eli sitten, eli kun meillä on tämmöisiä niin kuin pyramidin muotoisia rakennelmia tai vuoria, niin sitten käydään sitä keskustelua, että onko ne luonnollisia vai onko ne niin kuin keinotekoisia. Ja sitten tietysti, jos ne on tehty vaikka kivestä, niin voin todeta, että ne on ihmisten tekemiä. Sitten jos siinä on muuta niin kuin materiaalia, vaikka että ollaan maata kasattu, niin sitten skeptikot haluaa sanoa, että ne on niin kuin luonnollisia. Koska ei voida todistaa, jos ei ole niin sellaisia rakenteita, niin ei voida todistaa. Mä en nyt tiedä, mikä näiden Kuolaniemimaan pyramidien status on sille virallisessa historiassa, mutta vaikuttaa, että nämä nyt on tämmöisiä muinaisia jättimäisiä rakennelmia, ja sitten niin väitetään, että siellä on ympäriinsä niin tämmöistä niin megaliittista rakennelmaa jostain niin ajalta. Mut jotkuthan on todistanut näitä, että on katsonut ylhäältä, että ne osoittaa niin kuin jotain tähtikarttaa. Egyptistäkin on löydetty pyramideja ihan sen avulla, että ne on seurannut sitä tähtikarttaa. Esimerkiksi me tiedetään, että se on Orion tähdistössä ne pääpyramidit siellä kisassa. Niin sitten on jatkanut siitä. Kyllä. Joo, ja sitten on löytänyt uusia pyramideja, kun on lähtenyt seuraamaan sitä tähtilinjaa. Niin sitten Kiinassahan on paljon näitä pyramideja peitetty, niin se on samalla tavalla on niitäkin löydetty. Et sillä tavalla se pystyisi todistamaan, että jos ne on epäluonnollisia muodosti, niin miten voisi mennä tähtikartan mukaan. Mutta joo, eli siis ihmiset, ketkä ajattelee, että on ollut kehittynyt sivilisaatiota muinoin, niin pitää näitä Bosnian pyramideja aitona, niin kuin ihan heittämällä. Mutta sitten ihmiset, ketkä uskoo virallisen historian, niin ei pidä. Niin kuin, että se jakolinja. Sitten tässä on tämmöinen venäläinen taiteilija. Tämä on nyt fantasia. Niin hän on maalannut tämmöisiä upeita taideteoksia ja ikään kuin tällainen kuvitellut kanavoinut, että minkälaista siellä Hyperboreassa nyt olisi voinut olla. Ja tämä idea, että niillä oli mammuttaja, niin ei kuulosta yhtään hullulta. Koska minkä tahansa eläimen, kun se ottaa vauvana, niin siitä tulee sun frendi. Ja meidän esivanhemmat niin kuin tiesi sen aivan hyvin. Intiassa on norsujen kanssa työskennellyt tuhansia vuosia. Niin miksei ne olisi mammuttien kanssa niin kuin tehnyt jotain? Kun sehän on aika niin kuin vahva, aika vahva eläin. Tässä on nyt sitä tuotu. Eli mammutit ei olisi kuollut sukupuuttoon sitten. Ei, taas niinku aikaa sitten. Niin, okei. Okay, eli hän tämä artisti on tehnyt tauluja, missä hän on niinku kuvitellut ja kenties kanavoinut, että minkälaista siellä olisi voinut olla. Tai kenties hänellä oli muuta tietoa, kuka tietää. Mutta niinku tässä ajatuksessa niin että he olisivat saattanut Hyperboreassa olisi saattanut olla tämmöistä, koska Hyperboreasta ei oikein mitään tiedetä. Niin voidaan joku kysyi, mitä mammutit söi, mä en tiedä, mitä ne on se. Joo, siinä tarvii oman spesiaalisti. Mutta eiköhän ne jotain mättäitä ole vetää. Joo, ja niin tässä on tämmöistä upeata kuvitusta, että minkälaista niinku elämä olisi ollut. Siellä on tommonenkin niinku päässyt. Äskenä, kun joo, nämä kuvat on kauniita. Joo.
Täällä on ikitursa. Osa näistä kuvista on niin kuin silleen, että voisi olla ihan niin kuin meidän tuota virallisenkin historian mukaan, niin meidän esivanhempien niin kuin elämäntyyli, että kyllä ne osas puusta rakentaa ja veneitä on tehty tuota varmaan se 10 000 vuotta niin kuin virallisenkin historian mukaan. Mutta sitten tosiaan, että jos ajatellaan, että tämä historian lineaarisuus onkin niin kuin enemmän toisinpäin, että melkeinpä, että mitä kauemmas historiaan mennään, niin sitä kehittyneempää teknologiaa on ollut. Hmm. Niin silloinhan se tarkoittaisi, että meidän tuota esivanhemmat niin on voinut elää niin kuin ihan minkälaista tahansa elämää, mistä meillä ei ole niin kuin hajuun tuon taivaallista. Tässä on nyt kuvattu, niin kuin, että siellä olisi tämmöistä kokoeroa, että olisi jättiläisiä. Mennään tuota kohta niihin tosi elämän jättiläisiin, joista on paljon valokuvia kanssa. Oh yeah. Joku kysyi, että onko tuossa aluksessa hakaristi? Ei se ollut. No, olisi saattanut, sehän on mitä muinaisin. Joo, ja sitten tuota, nyt näiden, kun tämä kataklysmi tapahtuu, se vedenpaisumus, niin sitten sen jälkeen ruvettiin rakentaa ympäri maailmaa. Ja nämä on niin kuin tämmöistä megaliittista, polygonaalista rakennuskantaa, niin tämmöisiä tosiaan tuota, löytyy niin kuin ihan joka puolella, missä toistuu nämä samat rakennustekniikat, jotka on niin kuin äärimmäisen vaikeita. Eikö paperikaan ei mene läpi tuosta, mitä mä oon kuullut? Niin, usein on tämmöisiä. Ja tuota, sitten yksi mahdollisuus niin kuin näille muureille on, että osa niistä on tehty sitten tämmöisiä niin kuin geopolymeerejä niin kuin käyttäen. Että sitä perussa esimerkiksi on tutkittu, että ne ottanut näistä niin kuin näytteitä, niin on mahdollista, että joissain tapauksissa niin käytettiin tosiaan tämmöistä niin kuin betonin kaltaista massaa, mitä sitten valettiin ja sitten se kovettuu kiveksi. Näiden geopolymeeritekniikoiden olemassaolo on yksi asia, minkä meidän virallinen historia kiistää. Niin sitten se on tämmöinen niin kuin smoking gun. Ja sitten tämmöisiä sarkofaakkeja on löytynyt. Aleksandriasta löytyy tämmöinen uusi, ja sitten tuossa on se kansi. Ja sitten tuossa on Japanista löytynyt sarkofagi, niin ne muistuttaa elävästi toisiaan nämä. Ja tuossa on tuolta Pääsiäissaari tuolta Perusta käsiin 2000 päälle mailiin. Ja väitetään, että ne ei ole päässyt niinku siitä yli sinne tuota Peruun. Mutta sitten Pääsiäissaarella on näitä patsaita, jotka on kanssa tämmöisiä, osa niistä on tämmöisiä megaliittisia, mikä oli tuota yllätys sinänsä, että ne jatkuu tuonne maan alle. Siellä on niitä kivimuuria kanssa Pääsiäissaarella. Ja sitten tuota perussa oli, eli väitetään, että ne tuli tuolta Polynesian puolelta, että niillä ei ole tekemistä näiden tuota eteläamerikkalaisten kanssa, mutta vaikuttaa, että olisi voinut olla, koska toi niin kuin näyttää niin kuin lähes identiseltä toi. Ja sitten tuossa oli tuommoisia jättipatsaita, mitä perussa on. Mm-hmm. Ei ne nyt niin kuin ihan hirveän erinäköisiä. Mm. Ja sitten tähän tuo niin kuin vettä myllyyn se, että näitä samantyyppisiä patsaita on ympäri maailmaa. Ja toi Göbekli Tepe on niin kuin ollut nyt se niin kuin tässä, no sitten löydettiin, koska sitä 50 vuotta sitten
mutta tämmöinen niinku smoking gun, että sitten kun se päivitettiin, että se oli silloin sen kataklysmin aikaa, 11 500 vuotta vanha, niin sitten saatiin tämmöinen niinku referenssipiste, että hei, että meillä on tämmöinen samantyyppinen tämä rakennuskanta, megaliittinen rakennuskanta ympäri maailmaa, että voisiko olla. Että ehkä osa niistä onkin vähän vanhempia kuin mitä on niin kuin annettu ymmärtää. Mm. Ja sitten nämä niin kuin virallisen historian niin kuin vääräleuvot tietysti, ne aina kun ne keksi sen jään. Ja se pysähtyi, se, niin kuin se historia pysähtyi siihen 6000 vuoteen, joka niin kuin, en ole niin kuin saanut siihen vielä varmuutta, mutta että siellä on tämmöisiä historian vääristely niin kuin merkkihenkilöitä, niin kuin Joseph Scalinger, johon voi mennä vähän myöhemmin, niin on tämmöisiä muutamia niin kuin keskeisiä ihmisiä, ketkä tuotti, niin kuin Joseph Scalinger keksi niin kuin kronologian, niin ne tuotti tämmöisiä suurteoksia, ja väitetään, että ne työskenteli näiden vapaamuurien jesuittojen kanssa, ja ne niin kuin loi tämmöisen käsityksen historiasta. Ja sitten niin kuin, niin tähän jos joku tietää tuota Joseph Scalingerista enemmän, niin väitetään myös, että hän keksi, että maailma on 6000 vuotta vanha. Että tämä niin kuin raamatun ajatus, niin kuin mukaan raamatun ajatus, niin olisikin näiden niin kuin keksimään sen takia, että me ei ajateltaisi, että se nyt menisi sinne 12 000 vuoteen. Koska siellä oli niin kuin Atlantis ja muuta. Aivan totta. Se niin voi sitten, olla kyllä. Joo, niin tämä Göbekli Tepe, niin siihen saumaan tuli niin kuin tosi hyvin, koska kukaan ei nyt kiistä, että se vähintään niin kuin se aikaikkuna, millä me tarkastellaan nyt niin kuin tämmöistä kehittyneitä sivilisaatioita, niin on se 12 000. Mietin, kun ne mannerlaatat liikkuu koko ajan poispäin toisistaan. Niin ollaanko siitä arvioitu, että ainakin minkä ikäinen maa voi olla, jos ne on ollut joskus yhtä mannerta ne kaikki? Varmasti on. Tässä on yksi kans tämmöinen ilmiö, joka toistuu ympäri maailmaa, eli tämmöiset nopsit näissä kivissä. Ja sitten on mietitty, että mitä varten. Oliko ne nostamista varten vai mitä? Mutta sitten tosiaan puhutaan koko planeetan niin kuin eri puolella, missä näitä löytyy. Mutta sitten näitä samoja nyt löytyy niin kuin tämmöisistä kivistä, joita kukaan on nostelemassa ja tämmöisistä niin kuin kalliopinnoista. Näin. No mutta mitä siinä on ollut vaikka kuin puurakennelma noiden varassa? Joo, en mä tiedä, eikä silleen kukaan tiedä, mutta että voidaan niin kuin todeta, että koska se sama ilmiö toistuu niin kuin ympäri maailmaa, niin silloin voidaan niin kuin järkevästi, niin kuin tyhjentävästi todeta, että on todennäköistä, että nämä ihmiset niin oli tavalla tai toisella enemmän tai vähemmän samaa kulttuuripiiriä. Koska se meidän historian käsitys on tavallaan, tämä virallinen on sillä tavalla hölmö. Että me ajatellaan, että ei ne edes liikkunut, ei ne pystynyt ylittämään valtamerta vasta kuin Kolumbuksen aikaa, mikä aika röyhkeä. Niin sitten voidaan osoittaa, että kun tutkitaan tätä megaliittista rakennuskantaa, voidaan osoittaa, että todennäköisesti niin niillä oli pallo hallussa. On pallo. Okei, mutta mitä sanot semmoiselle, joka sanoi, että no kaikki majavat ympäri maailman rakentaa samanlaisen padon? Niin, joo. Tässä oli hyvä moderni esimerkki siitä. Eli kulttuuri aina tuottaa jotain. Tältä näyttää modernit suurkaupungit. Niin ne on aika saman niin kuin näköisiä silleen. Niin sitten tämä samanlaisuus on tosi vahva argumentti tämän ajatuksen puolesta, että se kulttuuripiiri oli yhtenäinen. Niin kuin se ei tarkoita, että se tuli saman kuninkaan alla. Tai miten ne hallitsijat menikään. Mutta että ne tunsi toisensa. Ne oli vuorovaikutuksessa, ne pysty liikkuu ympäri maailmaa, niin kuin ne veidiset tekstit väittää, että niillä on niitä vimanoita lentäviä aluksia. Siinä vaiheessa varsinkin, niin voisi olla aika helppoa vaan niin kuin lentää avaruusaluksella ympäri.
Mut mihin ne sitten mukamassa hävisi kaikki? Jos niillä on ollut avaruusaluksia tai lentäviä aluksia, niin kuulostaa, että ne on ollut nyt meitä kehittyneempiä ainakin. Ja tällä hetkellä kyllähän me nyt pystytään aika hyvin pysymään täällä. Aha. Yeah. Mennään tuohon, kun päästään lähemmäs nykyaikaan, niin päästään niinku siihen, että palaset loksaa. Niin, mihin jengi nyt on niinku oikein kadonnut täältä. Joo, tuossa on vielä Truman Burbella, että vielä 10 € lisää. Punaiset tiilet, joista kaikilla mantereilla vanhat talot tehty käsittelyyn. Katso, kanavat ja Tartaria Meltdown liittyy oleellisesti Tartariaan. Oh yeah. Joo, päästään tuota Tartarian niin kuin lähellä nykyaikaa, niin katsotaan vielä vähän näitä muinaisia juttuja. Täällä on tuota pyramide, tai Egyptin Bent Pyramid, minne nyt pääsi eka kertaa sisään, niin kun se oli aina niin kuin suljettu. Mut nyt sinne pääsee, tämä oli sieltä sisältä, siellä on tämmöisiä tiloja. Ne väittää, että tämä on sen takia ton näköinen, että ne feilasi sen rakentamisen. Mutta se nyt vaikuttaa ihan höpönpöpöltä, että ne tarkoituksella tekee sitä tuon muotoisen syystä tai toisesta. Ja sitten on tätä pyramidirakennuskantaa, joka on niinku erehdyttävän samannäköistä täysin eri puolilla. Maapalloa. Mutta siis... Kaikessa ympäri maata. Ei sillä, joo, voi mennä ympäri eri tavalla. Tuossa on noiden niin lokaatioita tolleen. Ja tässä on tuota pyramide ympäri maailmaa, mutta ei tähän karttaan nyt kaikkia ole laitettu. Pohjois-Amerikassa on niitä hurjasti, mennään siihen kohtaan. Ja Kreikassakin on jopa tuota omat pyramiidissä, vaikka ne onkin vähän tuommoisia pieniä. Eli voitaisiin niinku tämän päätteeksi niinku todeta, että on ollut sivilisaatiot, korkeakulttuureita ainakin voidaan täältä 12 000 vuoden päästä hahmotella joitakin ja sitten ne muuttu toisenlaisiksi ja ne jatko elämistä sukupuolesta toiseen, ja sitten syntyi kaikki nämä pyramidit ja muut ympäri maailmaa. Ja sitten nämä samat niin kuin ihmiset, ei ollut muuta kuin ne yhdet niin kuin ihmiset, ja ketään muita olentonut oli, niin ne samat ihmiset, niin me ollaan niiden jälkeläisiä. Ja sillä tavalla me ollaan tultu sieltä nyt vaikka sen 6000 vuoden takaa nykyaikaan. Ja me ollaan selvästi asuttu ympäri maailmaa joka puolella ja rakennettu kaupunkeja. Miten rodut on sitten syntynyt? En mä tuosta rotuhommasta niinku silleen tiedä sen enempää, mutta että jos me nyt mietitään niinku ihmislajiin syntyy, niin sitten väitetään tietysti, että maan ulkopuolisilla olennoilla, jotka oli ehkä alun perin ulkopuolisia, mutta asu täällä niinku miljoonia tai satoja vuosia, niin oli vaikutusta siihen, että ihminen tuli ylipäätään niin kuin olevaiseksi. Mutta uskotko, että sillä ympäristöllä on väliä siitä, että on eri rotuja, että jos vaikka Afrikassa ihmisillä on tummempi iho, kestää paremmin aurinkoa, lämpöä, pohjoisessa taas on vaaleampi iho. Itä-Aasiasta mä en tiedä, miksi ne on sellaisia kuin ne on. No joo, se on vaikea sitä niin kuin tyhjentävästi niistä roduista nyt silleen niin kuin sanoa. Sano mitä, mutta että erilaisia eri lähtökohdista ja sitten kuluu paljon aikaa, me ollaan tässä niinku tämmöisenä rotuina ollaan, mutta yleensä kun me ajatellaan näitä rotuja ja muita keskusteluita, niin sitten me unohdetaan, että todennäköisesti muilla kuin ihmisillä, niin kuin me ne nyt tunnetaan, niin on ollut vaikutusta meidän kehitykseen. Tai ne on ollut olemassa ennen kuin me ollaan oltu täällä olemassa. Niin se vaikuttaisi nyt niin kuin todennäköisesti. Mistä voitaisiin nyt käydä vähän läpi? Tässä oli ihmiskunnan alkuperäistä. Tämä on Sami Nuora on huippututkija, hän on koostanut omille sivuille nettiin näistä, niin mä hänen
teksteistään tein tuota muistiinpanoja sumerialaisista ja muista, eli sumerialaiset käsittää omissa kuningaslistoissaan, jotka heidän kivitauluissaan, että he niin kuin tietää oman historiansa 266,000 vuoden päin. Mm-hmm. Ja sitten siellä on tuota tämmöisiä kuninkaita ja niitä yhden tuota siellä oli pisin valtakausi oli tämmöisellä äillä kuin Enmenlu Anan ja hänen hallinto kesti heidän kivitaulujen mukaan 43,200 vuotta. Mm. Niin se on aika pitkä hallintokausi. Mm. Ja sitten vanhassa testamentissa niin siellä on käytetään jumalasta käsitteitä Elohim ja sitten myöhemmin Jahve. Mm. Niin sitten koska tuota vanha testamentti mukailee sumerialaista alkuperäistekstiä ja siinä kerrotaan että taivaalta maahan laskeutui annunnakit. Mm-hmm. Eli jos meillä on nyt kaksi vanha testamenttia sitten niiden sumerialaisten kivitaulut, niin sitten se tuota vanha testamentti mukailee te kivitaulu ei toisin. Hmm. Ja heidän oma käsitys on siitä, että heidän niin kuin sivilisaatiohistoria menee 2000 vuotta taaksepäin. Niin se on sille aika kovaa, kovaa tuota väitettä. Hmm. Ja nämä tuota vanha testamentti, egyptiläiset, sumerilaiset tekstit sisältävät kuninkaiden listat. Ja että ne oli näitä pitkäikäisiä ja ennen 3000 ajanlasku alkuun 5000 vuotta sitten oli näitä jättiläisiä tai titaaneja ja ne eli tuhansia vuosia. Eli ne olisi tämmöisiä niin kuin jättimäisiä tyyppejä, jotka elää tuhansia vuosia ja sitten ne oli täällä 200 000 vuotta, mutta ei ole enää. Hmm. No mihin ne hävisi? No tässä on sitten, että sumerien eka ihmiskuningas, mm-hmm. puoliksi Anunnaki, ja tämä on niin kuin historiallinen henkilö. Mm-hmm. Siinä missä tämä virallinen historiankirjoitus ei nyt tunnista niitä muita niistä kivitauluista, niin oli tämmöinen Gilgamesh, ja hän eli 2800-2600 ennen ajalasku alkuun. Urukin kaupungissa. Ja oli ensimmäisen dynastian viides hallitsija. Hmm. Niin sitten se, että hän oli puoliksi ihminenä. Gilgamesh oli jumalten muovaama täydellinen ihminen, jonka äiti oli jumalatar Ninsun, mutta isä ei ollut Lugalbanda Ninsunin puoliso, vaan Kullabin ylipappi, eli kuolevainen. Mut miten nämä kaikki uskontoteoriat menee nyt näissä niinku... Miten nämä on kaikki mahdollisia samaan aikaan? Kun mä katsoin Atlantista, niin siellä oli kuningas oli Poseidonin jälkeläinen. Niin nyt me ollaan joidenkin muiden jumalien jälkeläisiä. Mm-hmm. Onko nämä niinku kuvainnollisia jossain määrin, tai onko ne jotain niinku kulttuurisia jumalia, vai puhutaanko nyt niinku ihan tämmöistä luomisjumalasta? Mm-hmm. Niin, no kyllä, no tässä, niinku, että jos me lähdetään tällä tavalla niinku, tutkii historiaa pohtimaan sitä, niin vaikuttaa siltä, että suuri osa näistä jumalista oli jotain... Niinku, eläviä olentoja, jotka oli todennäköisesti vähän erilaisia. Ne saattoi olla vaikka muista niin kuin roduista kuin ihmisiä. Ne saattoi olla alieneita, ne saattoi olla pitkäikäisiä, niillä oli taikavoimia. Ja sitten se Jumala oli niin kuin se ainut sopiva sana kuvaamaan niitä. Mm. Mutta voihan se olla silleenkin niin kuin Raamatussa, että sitten se Jumala itse käski, että kirjoitte musta sitten tälle, että eli 200 vuotta, mä olin jättiläisen kokoinen ja mä olin muuten Jumalan kanssa. Ihan niin kuin Raamatussakin. Niin kuin vasta-argumenttina voidaan sanoa, että siellä on tehty. No ei kyllä. Mutta sitten tässä, tuota, kun meillä on näitä historiallisia selontekoja, niin sitten yksi ongelma nyt on tässä, että jos meillä on se virallinen historiankirjoitus, niin sitten me rajataan pois kaikki, mikä poikkeaa siitä, että mitä me nähdään meidän ympärillä. Mm. Eli jos ihmiset oli isompia tai pitkäikäisempiä, niin sitten me heti niin kuin rajataan se pois.
niin se on niinku huono lähtökohta. Et nyt meidän pitää niinku avarakatseisemmin katsoa. Ja sitten kun me katsotaan, niin sitten me tosiaan nähdään näitä erilaisia historian lähteitä, joista nyt yksi oli tässä esimerkiksi Raamattu ja toiset sumerialaiset. Niin sitten se sumerialaisten kivitaulut on me uskottavampi kuin se Raamattu, koska se tuli ekaksi. Ja ne lainasivat niitä juttuja siihen Raamattuun. Nyt jos joku kirjoittaa Raamattuun jotain, niin ok, siinähän voi olla joku poliittinenkin tarkoitusperä. Kun mä henkilökohtaisesti usko hirveästi noihin kirjoituksiin, kun me nyt nähdään täältäkin, että mitä ihmisiä huijataan, niin, tai kirjoitetaan suuresta pääministeristä asioita, niin mä mietin vaan sitä, että ihan varmasti, niin, että ihan varmasti ollaan silloinkin tehty tota, että onko noiden taulujen lisäksi, niin kirjoitustaulujen lisäksi jotain niin kuin viitteitä siitä, että on ollut tämmöisiä niin kuin jättiläisiä? Joo, tässä voitaisiin mennä tuota eteenpäin. Niin kuin tuossa niin saadaan tuota tosiaan näistä annunnakeista tai vastaan. Niitä ne varmaan nyt oli just viitteitä, että he olivat tämmöisiä suurikokoisia, punahiuksisia, hohtavan vaaleita jättiläisiä. Ja tuota, nämä tarinat kertoo, että tulvan jälkeen ne halusivat rakentaa sivilisaatiota uudelleen, pyramideita, tuoden astronomia, matematiikka, arkkitehtuuri, maanviljely ja megaliittirakentamisen. Ja he rupesivat, eli tätä Atlantiksen tai Lemurian porukkaa, ja sitten he niin kuin tuli ympäri maailmaa, ja he teki yhteistyötä tuhansia vuosia ihmisten kanssa, ketkä asuivat siellä. Mutta siitä valta-asemasta, että heillä oli korkeampaa teknologiaa ja niin edelleen, niin he päätyivät sitten niiden hallitsijoiksi. Tältä se niinku vaikuttaa. Ja sitten näistä nyt kerrotaan näistä samoista tyypeistä, että pitkiä hohtavia, vaaleaihoisia, pitkäpartaisia, sinisilmäisiä, pitkäikäisiä, liitetty Orioniin, Siriukseen tai Arcturukseen. Sumerin myytit Anunnakeista, pääsiäissaarte, Vaitahojet, eli tässä luetellaan nyt, missä on sitä samoja tyyppejä tavattu. Uuden-Seelannin natiivien myytit urukehuista, Andien inkojen virakotchat, Maya-intiaanien kulkukan, Aztekien Quetzalcoatlus, Keski-Amerikan kanuulit, Portugalin offiusat, Egyptin horuksen seuraajat, Hopi-intiaanien punaiset muurahaisihmiset ja Intian Anunnakit ja muut muistuttavat myyttitutkijoiden mukaan toisiaan. Eli mihin ikinä ne nyt on niin kuin kadonnut, niin vaikuttaa, että ennen, eli vielä 5000 vuotta sitten olisi saattanut olla näitä Anunnakeja täällä. Mutta sen jälkeen oli vaan heidän ja ihmisten niin kuin jälkeläisiä, yhteisiä jälkeläisiä, jotka nyt joita saattoi olla sitten, niin kuin tai edelleenkin varmaan on, mutta että mitenkä vaikka pitkiä he on tai muuten. Mutta tämmöisiä ne muorit esimerkiksi oli hyvin pitkiä. Ja edelleenkin on, kun niitä muoreja on edelleenkin olemassa. Ja sitten näistä kerrotaan vielä, että opettajien ryhmät usein seitsemän, jossa karismaattinen johtaja. Tulva tuhosi kotimaan tulkittu jääkauden lopun sulamisvesipulseiksi, joka on niin kuin tieteilijöiden käsitys, tai siis käsite tästä kataklysmistä, joka tapahtui silloin 11 000 1500 vuotta. Eikö se ollut vähän kauemmin? No, mä en tiedä sitä tarkkaa aikaa, mutta tämmöinen sulamisvesipulssi on niinku tämmöinen, eli tämmöistä niinku myös virallinen historia ja tiede niinku tunnistaa tämmöisen ilmiön, ja sitten tämmöiset niinku vaihtoehtoisen historian tutkijat tai myyttitutkijat, niin sitten he pitää tätä niinku ilmiöntä samana, joka sitten upotti nämä isot pelaajat sieltä. Ja sitten oli tämmöinen käsite, puhuttiin vartioista, niin ne oli ehkä näitä samoja nyt, mutta ne olivat jättiläisiä. Vartijat olivat taivaan poikia, jotka huolehtivat ihmiskunnasta, mutta rakastuivat ihmisnaisiin ja saivat lapsina jättiläisiä. Kalevan pojat olivat jättiläisiä ja mainitaan 1776 Raamatussa refalaisiksi,
jotka olivat muinaisen Israelin, Palestiinan ja Jordanian alueella asunut kansa, samsumilaiset. Hmm. Jatulit ja Kalevan pojat asuttivat Suomenniemeä. Se oli 12 poikaa Kalevalla. Sirius on Kalevan tähti ja Orion Kalevan miekka. Väinämöisen epiteetit, tämmöiset ominaisuudet, kiinteytyminen sopii hyvin tähän niin kuin asiaan. Että viisas, vaka, vanha, partasuu. Se on totta kyllä. Eli mätsää ainakin noita tekstejä. Niin, eli tuota, jos me ajatellaan, että se olisi totta, niin se tarkoittaisi, että me oltaisiin myös niitä annonnakkien jälkeläisiä niin kuin tavallaan toisella. Näkyykö se DNA-testissä? Niin. Joo, joo. 5% annonnakki. Oh jee. Joo. Sitten voisi aina vetää syrjintäkortti, kun te olette koulussa lopuutta. Ja yksi tämmöinen tuota... meidän paikallinen pohjoismainen jättiläislegenda on tämmöinen tuota, Jätten Finn the Giant. Ja tuota, Tanskassa ja Ruotsissa on kirkot. Ja molemmissa niissä on tämä sama legenda tästä. Ja se on, että tämmönen, oli tämmöinen jättiläinen, jota pyydettiin apua tämän kirkon rakentamiseen. Ja tämä... tässä on englannin. In Danish legend build Church of Our Lady at Kalundborg, founded 1170 but built in 13th century. Ja sitten in Swedish legend build Lind Cathedral, 11th century, with two statues in a crypt traditionally called the giant Finn and his wife. Mutta tämähän on ihan loogista. Mietin nyt, että se on entisaikaa, jos sä oot ollut iso mies, hyvä tappelemaan, sä nouset sinne sun kylän johtoon, ehkä sä oot vähän isommankin alueen. Sitten joku on siinä, että voisitko tulla vähän jeesamaan, kun meistä puuttuu vähän resursseja ja työvoimaa. Sitten tää on, joo me tullaan sinne, kirjoittakaa sitten siihen kirkon seinään, että mä tulin sitten sinne auttaa teitä. Sitten ne on laittanut, että tää nyt tuli, Jätfim tuli sinne niin ja auttoi rakentaa nämä kirkot. Se oli todella iso mies, se tuli ja se vaan niin kuin rakensi nämä meille. Että eihän toi niin kuin sillänsä... Mä oon nyt lukenut niin paljon näitä uutisia, että mä tiedän, niin kuin kaikki voi olla silleen, että ne on liioiteltu, tai se on hyvin todennäköisesti menee silleen. Sitä se on, mitä enää niin kuin tutustuu kaikkiin asioihin. Joo. Noin. No katsotaan tuota niitä jättiläisistä valokuvia kanssa. Valokuvia? Niin. Mutta että... Okei, aina kerro, kun katsotaan yllätyksen, mitä niin, sieltä tulee. Ei mitään sellaista, katsotaan vaan mitä sieltä tulee. Tulee siinä sellaista. 12 000 vuotta vanha valokuva ei mene kyllä läpi sit mulle. Vähän selitetään niin kyllä. Selviä todistaa. Tämä on vähän kömpelö valokuva. Kela paljon ne joutuu syömään, pomot kaloriin ne joutuu syömään. No tuossa oli, niin. Kaikki alueeläimet oli varmaan teurastettu noita. Tässä on niinku idea tästä niinku koko erosta. Että puhuttaisiin tuommoisista niinku 5-6 metrisistä. Eikö meidän kaikki eläimetkin olisi pitänyt olla sitten tosi isoja siihen aikaan? Ihmisetkin pystyvät olla noin isoja. Muutenhan eihän noilla menee ikä ja terveys etsiä ruokaa, just niin kuin Slimmikin sanoi. Että sä pystyt niinku... Tai mä uskon joo. Periaatteessa siihen, että on oltu vähän isompia joskus, mutta evoluutio ehkä toimii tehokkaammin silleen, että meistä tulee pienempiä. Tai jos on ollut iso, niin voi olla sellaisia poikkeuksia sitten ollut, niin kyllä. Meillä on nyttenkin. Joo. Sitten kun on pienempi, niin sitten sulla jää aikaa miettiä enemmän. Sä ei tarvitse käyttää niin paljon aikaa siihen ravinnon etsimiseen. Varsinkin jos sit voisi kuvitella, että tuossakin tilanteessa, no sitten olisi vaatinut sen, että ne eläimet on kanssa tosi isoja. Niin nämä valokuvat, niin ne on 1800-1900-luvuilta ja sitten nyt ajatellaan, että nämä tota, nämä valokuvatut ihmiset niin Egyptistä noin niin on tota no siinä on meidän ding ding että ne oli että tosiaan niinku eli tämmöisiä niinku erikokoisia ihmisiä ja oli tämmöisiä niinku pitkiä ihmisiä niinku 2,5-metrisiä ihmisiä niinku tämmöisiä niinku paljon niinku kansakuntia. Mut sitten tähän Tartariaan nyt liittyen niin ajatellaan, että se nollaus tapahtui tässä niin kuin 300 vuoden sisään, missä iso juttu oli tosiaan 1800-luvulla,
ja sitten siihen liittyi tämmöiset niin kuin Napoleon, joka teki niin kuin hyökkäyssotia ja kansanmurhaa. Ja että se olisi kohdistunut nimenomaan, tai siis nimenomaan vähän niin kuin kaikkiin, mutta että varsinkin niin kuin nämä pitemmät ihmiset, ne olisi saanut niin kuin tosi nopeat lähtöä. Että he olisivat joutuneet niin kuin vainon kohteeksi. Tässä on ovi, tämmöisiä niin kuin jättimäisiä ovia on ympäri maailmaa. Ja silloin niin kuin kävisi järkeen, että jättimäiset ihmiset on, kun ne ei mahu pieniin taloihin, me mahutaan suuriin. Niin sitten ajatus on, että joskus noista ovista olisi kävellyt niin kuin tuhdisti isompia ihmisiä. Ja se olisi niin kuin se selitys. Aivan. Sitten on jättimäisiä kirjoja. Voin sitten sanoa, että joku vaan harrasti isoja kirjoja. Mutta jos todistetusti oli isompia ihmisiä, niin sitten niillä saattoi olla myös isompia kirjoja. Tässä oli tämä, mikä on näin. Riemukaari. Tämä oli... Tämä on joku muistaakseni tätä tuolla juna-asema Jenkeissä, joka purettiin sen takia, että ne ei jaksanut siivota sitä. Eihän. Joo. Mutta siis... Ei voi pitää paikkaa, se nyt on fake news. Ei, kyllä. Mutta siis siivota... Siis tai entisöidä. Siis yllä, niin, no entisöidä ylläpitää tietysti, mutta että tuota... Että ne siis, kun tätä vanhaa rakennuskantaa tuhottiin, niin kaikki tekosyyt käytettiin siihen. Että miksi niistä hankkiudutaan eroon, koska haluttiin hankkiutua eroon tästä vanhan maailman historiasta. Mutta mitä jos siihen haluttiin vaan rakentaa joku hieno uusi liiketila ja sitten piti ottaa kaikki keinot käyttöön, että saadaan lobbattua se läpi? No se on, no joo, no kyllä. No kaikki keinot. Tässä oli tämmöinen roomalaisäijä, niin hän oli 2,6 metriä. Se on jo aika iso mies se. Tää olisi varmaan niitä annunnakkeista. Eli ajatellaan, että siellä Tartariassa niin kuin ympäri maailmaa, tämä olisi niin kuin, että olisi niin kuin annunnakkien jälkeläinen, että hänellä on kaksi riviä hampaita ja sitten heillä oli niin kuin... Mikä mutaatio tämä? Tämä on Olkiluoto 3. Heillä oli kuulemma myös kuusi sormea ja kuusi varvasta. Ja sitten on semmoisia ihmisiä vielä tänäkin päivänä, kellä on niin kuin tämä niin kuin reitti. Mutta että olisi ollut tosi käsittämätöntä elää tuommoisessa maailmassa, missä on tuon kokoista porukkaa kävelee kaduilla. Että se on hyvin vaikea niin kuin kuvitella. No leijonan tassu. Onneksi se on kattu jonkun vasta leijonan tassu tässä. No nyt taisee Photoshopi. Ei kyllä, nämä on joku tämmöinen Afrikan heimo, niin he on kanssa tämmöisiä äärimmäisen pitkiä. Okei. Hyvin pitkät jalat. Fossiili. Iris Giant. Siinä on oikea fossiili, kato fossilaiset Iris Giant. Ja sitten tässä niin kuin rakennuskanta mielessä, niin Tartarian kulttuurissa oli tyypillistä, että oviaukot oli isoja. Ja se on yksi semmoinen, että kun sitä moorilaista rakennuskantaa lähdetään niin kuin tsiikaan, niin se on tosiaan yksi tämmöinen, minkä voisi tunnistaa, että on vaan niin kuin järjettömän kokoisia ovi joka paikassa, joita löytyy myös Helsingistä.
Tää oli Islannista tää. Okei. Okay. Kerran jo viikinkin aikaan, toi olisi tuhannut kaikki. Ja, niin, ja sitten tässä on tämmöisiä nyt, tämmöisiä skeleton uutisia. Näitä löytyy niin kuin satoja vanhoista arkistoista. Ja. Tämä on Pietarista. Siellä oli vähän upeampaa. Ja. Tämä on joku niin kuin väitetysti muisto, monumentti, mutta jotkut myös ajattelee, että tämän kuvan mä itse otin tuolta Boliviasta. Siellä on kanssa näitä äärimmäisen hienoa. Sitten on tämmöisiä tosiaan painanut tämmöisiä jalanjälkiä ja muita niin kiveen, kun se kivi on jostain syystä ollut pehmeä. Ja sitten niitä on taas on jostain Intiasta, niin sitten niistä on tullut myös tämmöisiä palvonta paikkoja sitten. Toi oli otettu valokuvaavaa autosta niin tuolla jossain Lähi-idässä se on. Afganistanissa. Siellä on. Näin. Joo. Mut että päästään että voin tehdä tämmöisiä nyt niinku johtopäätöksiä. Mm. Niin ajatellaan nyt, että tämmöisiä pitempiä ihmisiä on ollut, ollut paljon ja niitä on ollut vasta paljon. Mm. Eli ihan niin kuin 200 vuoden niin kuin sitten tai että 300 vuotta sitten heitä olisi ollut niin kuin hyvin paljon ympäri maailmaa ja sitten he olisi joutunut tämmöisen siis käytännössä niin kuin kansanmurhan kohteeksi. Ja se liittyy on, tähän Tartariin. Tuommoinenhan on vielä vaikea niin olla pysy piilossa tuon kokoiset ihmiset. Mm. Mihin sä piiloudut, kun sä oot niin jättiläinen. Mut mikä se syy oli, miksi näistä haluttiin eroa? No se oli tämän niin kuin vanhan maailman tuhoaminen käytännössä. Miksi? Ketä se niinku palvelee? Mä luulin, että se johtuu siitä, että ne pitää niitä uhkana, että hei, nämä isompia ja vahvempia kuin ne saattaa kääntyä meitä vastaan. Eli se nyt tässä niinku Tartaria, mä voin ajatella, että mä oon tämmöinen Tartaria-tutkija, mutta lähinnä mä nyt on tämän Tartari-tutkimus niinku ilmiön niinku rajapinnassa. Mm. Ja mä niin kuin katoa, että minkälaista keskustelua ihmiset käy, kerää niin kuin aineistoa, mitä ihmiset passaa, ja koeta ymmärtää sitä ilmiötä, niin siinä niin se ajatus on, keskiössä tässä nyt, tässäkin tarinassa niin on nyt vapaamuurarit ja illuminaatti. Ja illuminaatti jos mennään Wikipediaan ihan suomalaiseen vaikka, niin sielläkin kerrotaan näin, että illuminaatti perustettiin 1776 ja sitten jopa suomalaisessa Wikipediassa niin otaksutaan, että Ranskan vallankumous johtui näiden illuminaattien niin kuin juonittelusta. Niin vaikuttaa nyt siltä, että ympäri maailmaa oli tämmöinen niin kuin yhtenäinen kulttuuripiiri, johon tämä Tartaria niin kuin olennaisesti liittyy. Mm. Ja muualla se oli ehkä muilla nimillä, tai sitten kenties se oli niin kuin sitä isompikin kuin Eurooppaa ja Aasiaa ja näin. Mutta se oli niin kuin tämä vanha maailma, niin kuin ne hallitsijat ja kuningaskunta, niin sitten nämä syystä tai toisesta, niin nämä vapaamuurarit rupesi järjestelmällisesti niin kuin tuhoamaan sitä. Ja ne aloitti sen Ranskasta, Ranskan vallankumouksella. Ja sitten sen jälkeen niin Napoleon pääsi siellä jossain vaiheessa valtaan. Ja Napoleonia kutsuttiin niin kuin nimellä Be Emperor. Ja Illuminaatin alkuperäinen nimi on Order of Bees. Hmm.
Ja niillä oli semmoinen idea niin kuin ihmiskunnasta, että ne hallitsee kaikkea. Mm. Että ne on niin kuin se queen bee. Mm. Ja sitten muut on niitä työläisiä. Mm. Ja sitten ne lähti niin kuin raskaalla kädellä niin kuin viemään sitä prokkista eteenpäin. Ja sitten Napoleon hyökkäsi Venäjälle ja muualle. Siellä suoritettiin tataarien kansanmurha. Ja sit kaikki mahdolliset kuningaskunnat niin tuhottiin. Siinä se on niin kuin lyhykäisyydessään niin kuin se, että miksi niin ne halus pallo haltuun. Mut miten jos nämä oli jumalien jälkeläisiä nämä vanhat ihmiset, niin miten ne kaikki sit hävitettiin? Niin kuin. Miten ne pystyivät häviämään tämän taistelun? No se on tietysti hyvä kysymys ja ehkä kaksi semmoista niin kuin leading niin kuin teoriaa mitä tähän nyt on että joka tapauksessa näillä illuminaateilla oli niin kuin liittolaisia ja niin niillä oli niin kuin ne oli tosi vaikutusvaltaisia ympäri maailmaa ja sitten ne toimi salassa. Mm. Niin se olisi niin kuin se syy, että ne olisi pystynyt kaatamaan niitä vanhan maailman valtakunta kerrallaan. Ja niiden työkaluna oli tietysti niin kuin sen vanhan hallinnon kaataminen, niin kuin se Ranskan vallankumous, mutta sitten hyökkäyssodat ja kansanmurha. Mm-hmm. Eli ajatellaan, että se Tartaria oli niin kuin huomattavasti rauhanomaisempi niin kuin tämmöisenä kulttuurikuvana. Ja ne keskittyi katedraalien rakentamiseen ja semmoisen hienon maailman tekemiseen, mihin liittyi tässä on hyvä lista, eli Tartariassa niin oli pyramideja, näitä tähtilinnakkeita, majakoita, kanaaleja, rautateitä ja sähköllä toimivia ratikoita ja myös maa-alaisia rautateitä. Sitten kaikki julkisrakennukset ja infra, kaikki nämä domekattoiset rakennukset. Olisi heidän. Sitten heillä oli ilmalaivoja ja tietysti katedraaleja ja sitten näissä oli näitä urkuja, joissa oli näitä tämmöisiä parantavia Schumann resonanssi, parantavia näitä värähtelyjä ja sitten torneja ja he käytti näitä geopolymeeritekniikoita, eli he pystyivät niin kuin betoniomaisesti tekemään niin kuin kiveä. Niin, eli se selittäisi ne vanhat rakennukset vai? No se selittää aika paljon, kun meillä on tässä vieressä maailman ihmeitä niin kuin Pietari. Mm. Ja sitten siellä on se Pietarin kirkko ja sitten siellä on tämmöisiä graniittipylväitä. Ja sitten ne painaa joku 70 tonnia kappale. Mm. Sitten ihmetelty, että no miten ne on saatu niin kuin sinne. Niin sitten jotkut tartariatutkijat on mennyt sinne, niin sitten on huomannut, että jossain kohti, että ne pylväät olisikin valettuja. Mm. Että se on valettua kiveä, koska siellä on semmoisia niin kuin valuaukkoja, tai semmoisia pieniä rakoja, ja sitten se on tyhjä sisältä. Eihän se... Miten sitten kestää, jos se on tyhjä sisältä? Ei, mutta se on niin kuin raudotettu tämmöinen pilari, joka on valettu siitä, niin kuin, siitä ympäriltä. Eli sitten kun halutaan niin kuin miettiä sitä, että mikä on totta, niin sitten on tämmöisiä niin kuin keskeisiä ilmiöitä, niin kuin tämä geopolymeeritekniikoiden olemassaolo, joka oli vähän vastaava kuin kun Roomassa oli betoni ja sementti. Mutta että he pystyvät tekemään tämmöisiä eri kivilajeja niin aidosti, että meidän virallisessa historiassa niin me käsitetään, että kaikki mikä näyttää kiveltä on umpikive. Mutta että oikeasti se ei olisi sitä. Niin se on yksi asia, mitä voi tutkia. Sitten sitä on tutkittu. Ja että kun otetaan niin kuin näytteitä, ja tästä oli iso just siellä Perussa jostain näistä megaliittirakennelmista, niin sitten ne tutkijat tuli siihen tulokseen, että ne olisi valettuja. Osa niistä kivistä. Eli että se niin kuin sen kiden rakenne on semmoinen,
että se olisi jossain vaiheessa jauhettu ihan pieneksi ja sitten tehty valaamalla, mikä selittäisi myös sitä rakohommaa, mutta varmasti niin siellä on myös ollut leikkaus. Mä mietin sitä, kun niissä on niitä ulokkeita niissä yksissä kivissä, niin sehän näyttää siltä, että sä oot valannut se johonkin muottiin ja sitten siirtänyt se sieltä muotista pois sen kiven. Sitten siinä on jäänyt se massan kaatamiskohtaan tavallaan semmoinen uloke. Oh jee. Voisi olla kyllä. Joo, ja sitten isot järvet ja vesistöt. Eli nyt puhuttaisiin niin kuin, anyway, niin kuin tuhansia vuosia vanhoista kulttuureista, jotka olisi niitä tuhansia vuosia aikana niin muokannut maailmaa niin radikaalisti, että ne olisi pystynyt luomaan järviä ja tämmöisiä vesistöjä, kanavajärjestelmiä ja tietysti isoja niin kuin kivisiltoja ja myös metallisiltoja. Ja sitten kivikatuja ja kylpylöitä. Mm. Niin kuin, tässä on tämmöistä niin kuin mainittua niin kuin infraa, että ajatellen, että minkälaista, minkälaista siellä Tartariassa oli. Ja tässä on Istanbul, joku tutkija väittää, että Istanbul, se vanhalta nimeltään Kassamo, olisi ollut Tartaria. Laita sitten tuolta se päälle, se videomonitori, mikä on nopeasti. Yes. Tartarian niin pääkaupunki, mutta joka puolella on niin suurta loistoa, että ei enää niin kuin... Mutta ajatus on kuitenkin, että olisi ollut siis satoja vuosia tämmöisiä kerrostaloja. Ja että jostain nyt on löytynyt niin kuin tältä niin kuin Välimeren ympäristöstä, jostain Jordaniasta tai jostain, niin on löytynyt tämmöisiä tuhansia vuosia vanhoja viisikerroksisia rakennuksia. Että he on niin kuin asunut kerrostaloissa tuhansia vuosia sitten. Niin samalla logiikalla nyt näitä... Siis miten on löytynyt semmoisia? Että siellä on niin kuin tämmöisiä raunioita. Aha. Siellä on tämmöisiä raunioita. Että ei sitä paljon jäljellä. Mutta he on niinku historiantutkijat päätelleet, että okei, että nämä tyypit on tehnyt tämmöisiä isoja taloja, missä ne asun. Niin samalla logiikalla nämä tartarit teki niinku tämän tyylistä, tätä moorilaista kerrostalorakennuskantaa. Ja se on sen tyyppistä, että se on hyvin pitkäikäistä. Niin sitten meidän on vaikea määritellä sen ikää. Mutta eikä sillä iällä, että sille on väliä, se on varmaan sitten tyyli vaihtunut niinku siinä välissä. Mutta ideana, että näitä tämmöisiä niin kuin kaupunkeja niin on ollut pystyssä ja ne on niin kuin todennäköisesti paljon vanhempia kuin mitä annetaan ymmärtää. Et ne kaupungit saattaisi olla siis hyvinkin tuhansia vuosia vanhoja. Ja sitten osa taloista olisi tuhansia vuosia vanhoja, osa olisi satoja vuosia vanhoja. Ja sitten niitä on korjattu ja ylläpidetty. Mutta puhutaan niin kuin tämmöistä kivirakennuskannasta, josta osa on niin kuin sillä tavalla niin kuin megaliittistä, että ne rakennukset on niin kuin aivan jättimäisiä. Mutta että kun tätä lähtee tästä näkökulmasta niin kuin avaamaan, niin tämä on helppo niin kuin tunnistaa sitten, että mitkä näistä rakennuksista, ihan vaikka Suomessakin, niin on sitten tätä niin kuin vanhan maailman rakennuskantaa. No sitten voitaisiin katsoa vähän noita karttoja, että miltä se Tartaria näytti niin, sitten. Siellä on pallo vihdoinkin näkyvissä. Katsotaan, täällä on myös, väärä aika. Myös muita karttoja. Jäämereen on joskus kutsuttu Tartarian niin kuin mereksi. Mutta että tämä varmaan niin kuin on kuitenkin tuhansia karttoja tai vähintään niin kuin satoja, missä sitten se toi punainen taisi nyt se, niin kuin se Tartaria. Tuolla on Grande Tartaria. Ja nyt meidän virallisessa historiassa, täällähän tämä menee niin kuin aika laajasti. Tässä se olisi niin kuin koko tämä niin kuin manner. Meidän virallisessa historiassa, niin totta kai tämä niin kuin Tartaria-asia niin kuin on olemassa.
Mutta se selitys on, että ei ku, että tätä tartaria oli sellainen käsite, mitä käytettiin, kun ei oikein tiedetty, että mitä siellä on. Niin, niin. Että siellä nyt oli jotain tämmöistä. Näin. Mm. Ja sitten tässä vaihtoehtohistoriassa nyt, mitä tartaria tutkijat puolta on, että ei kun, että kyse oli tämmöisestä hyvin järjestäytyneestä valtavasta valtakunnasta, jolla oli ympäri maailmaa niin yhtenäinen kulttuuripiiri. Mm. Ja no se on niin kuin se lähtökohta, perusajatus. Chatti kysyy, että luetaanko tänään uutisia? Ei, kun tänään on historialähetys ja uutiset tulee sitten tuota sunnuntaan. No nyt eri ajoilta sitten varmaan jostain 1600, jos lukee 1720, niin siellä on tämä, että tämä tartaria on niin kuin aika isossa roolissa. Mm. Ja. Tässä on yksi tuommoinen kuuluisa kirja tämmöiseltä kuuluiselta tutkijalta tästä aiheesta, että jos jotakin kiinnostaa hommaa ja lukee, niin tämä on varmaan yksi parhaimmista. Otsikko kertoo kyllä se oleellisen. Niin, just näin. Erased from history. Vanhoja karttoja en nähnyt sen enempää sitten niin kuin tiedä, mutta monelta niin kuin aikakaudelta, mutta että nyt voidaan niin kuin tämän karttapohjan niin kuin kautta niin kuin osoittaa, että tämä ei ole mikään marginaali-ilmiö, vaan puhutaan, niin kuin, että tartaria olisi ollut tämmöinen niin kuin valtava valtakunta. Mm. Tuossa on tämä on joku, tiedä miltä vuodelta tämä nyt on, mutta The Flag of All Nation, ja sitten täällä on tuolla on tartaria. Näin. Joo. Se olisi tuommoinen, niin kuin, onko tuo nyt tuossa kuvassa niin kuin lohikäärme vai griffini vai mikä. Mutta että se on niin kuin, kuitenkin. Sitten tuossa oli jossain, oli myös noita, lukin noita populaatioita, mutta ei tuosta nyt saa. Siinä oli jo zoomattuna toinen. Kiina näyttää aika samalta. Niin, just noin, että se Kiina niin kuin väitetään tietysti, että se oli alun perin osa tätä niin tartaria. Ja tästä on muuten semmoinen hyvä läppä, että tietysti ihan Kiinan muuri oli tartaria rakentava. Niin, mä mietin sitä, että eikö se mene niin kuin sit sen tartaria ajalla. Niin, että se oli se raja, joo, ja sitten Kiinan muurissahan, että siellä, että se rakennus kantana on semmoinen, että se niin kuin sinne puolustaa niin kuin sinne tartarian päin, että sieltä pääsee niin kuin helpommin, ja siellä on huoltoreittejä, ja ampuma-aukot on toiseen suuntaan. Näin. Mutta siis pöyristyttyä väitehän se on, että Kiinan muuri olisi sitten niin kuin tartarialaista rakentaminen. Tässä vaiheessa voi uskoa ihan mihin vaan, niin kuin ei enää mikään, ei ole enää skeptinen millekään asialle. Niin paljon on valehdeltu jo aikaisemmin. Tässä on jotain sukupuuta. Siis kuvituskuvissakin se Kiinan niin kuin arkkitehtuuri. Tämä on joku tämmöinen aika keksitty kartta. Mutta joo. No tuossa on myös, tämä on ihan osuva, että siinä kuvataan tartaria tämmöisenä valtavana valtakunnan. Tässä se nyt loppuu tähän niin kuin Euroopan rajallisesti. Mm. No näitä karttoja on tuossa vielä. Joo. Verran, mutta voidaan tästä siirtyä eteenpäin. Joo, siirrytään vaan eteenpäin. Joo, mennään, katsotaan, mihin me mennään. Mikä toi, kun meidän pitää mennä vielä sen nykyaikaan ja sitten on vielä toi 14, mikä se numero nyt oli, 1435. Kyllä, joo, on, joo päästään. No, nyt kun ollaan tartariassa, niin mennään nyt tähän tähän niin kuin ideaan, että minkälaista siellä nyt oli.
sit käytännössä. Eli tuota, täällä on tuota, no, tässä nyt on hyvä tämmöinen niin kuin yleiskatsa siitä rakennuskannasta. Otithan siellä on eurooppalaisiakin paikkoja. Saksasta. Ei, puhutaan siis koko maailmankokoisesta tuota ilmiöstä. Joo. Okay, joo. Että se oli sen samaan, niin kuin, ei, puhutaan niin kuin sukulaiskansoista, ketkä olisi ollut koko maailmassa näin. Ja sen saman tietoperinteen pohjalta. Okei, no mutta miksi meidän pitää sanoa, että se oli sitten tämmöinen tartaria, että jos kuitenkin oli itsenäisiä valtioita, että eikö me voida vaan sanoa, että se meni just niin kuin historiassa on kirjoitettu, että... No sen takia, että, tuota, että ne historian kirjoittajat väittää, että ne tartaria aikaiset rakennukset on nuorempia kuin ne on. Mm. Eli nyt on käynyt tämmöinen... Että kun niin kuin nähdään, että on tämmöinen tietynlainen yhtenäinen kulttuurikuva, joka tuotti tätä rakennuskantaa, niin sitten huomataan, että kun sen tuhoaminen kävi siinä 1800-luvun niin kuin aikana, se oli superkuumana, niin sitten oli tämmöinen rakennuskanta ympäri maailmaa. Ja sitten sitä ruvettiin nimeämään uudestaan, niin kuin, että se olisi rakennettu paljon myöhemmin kuin mitä se oikeasti on. Mutta miten tämmöinen voi pysyä salassa, että jos ne on kaikki julkisia rakennuksia, niin sä voit mennä tekemään sieltä sen radiohiilimittauksen vaan? No se olisikin hyvä, ja yksi niin kuin Suomen osalta niin on näitä vanhoja kirkkoja ja muuta, jotka väitetään, että on nuoria. Niin voisi tehdä esimerkiksi jotain lustoajoituksia puista. Mm. Eli kun joku jotain tämmöisiä puukappaleita, missä näkyy niin kuin syyt, niin näin, miten mä se ymmärsin, että niistä voi ottaa valokuvia, ja sitten näistä lustotietokannoista niin kuin osataan sanoa sen ikä. Joo, kyllä siis, mutta eihän se auta tuohon kiveen mitenkään. Se ei kiveen auta, mutta siis mennään nyt... Onko vanhoja puurakennuksia, ei varmaan voi olla, mä en usko, että se puu kestää. Mhm. Ei, mutta siis jos on puu esineet sisällä, mutta mennään tähän niinku isoon tähän niinku asiaan. Esineethän on voitu tuoda ihan hyvin jälkikäteen. Niillä on korvattu jotain entisiä esineitä. Se pitäisi ottaa siitä niinku kivestä. Mm-hmm. No katsotaan tätä aluksi kokonaisuuteen, ja sitten voidaan miettiä, että miten me saataisiin tämä nyt hoidettua maaliin. Mutta tosiaan se väite nyt on niinku näin pöyristyttävä kuin, että jenkkien nämä rakennukset, ei ole myöskään niinku tuoreita, vaan että ne oli siellä ennen jenkkejä, ennen kuin nämä tuota, valkoiset siirtolaiset tuli sinne. Ja kun sanoit, että radiohiiliajoitus on lähes humpukkia. Ai siitäkin on. No se voi testata onneksi. Mut joo, katsotaan tuota nyt, käydään nopein nämä läpi tämmöisellä niinku yleiskatsauksella. Väitetysti nyt nämä... Kaikki tämä tämmöinen infra niin olisi tämän vanhan maailman jälkeläisten rakentamia, mikä sitten omittiin tuota, näiden uuden maailman tuota, tekijöiden. Tuolla, noi on lähellä Pietariin, nämä tuota, megalitiset kivirakennelmat. Ja näistä väitetään, että nämä on tuota, ollut niiden moorien jälkeläisiä, nämä olmeekit. Eli että siellä olisi ollut mustaihoisia Pohjois-Amerikassa niin kuin tuhansia vuosia ennen Kolumbusta. Kiveä ei pysty radiohiljaa. Joo, sori chatti, mä en tiedä. Mä en ole historian tutkija, mutta vaan insinööriopiskelijana muistaa, se on tehtävän kuulu, että muistaa eri metodeja. Tietää ehkä vähän. Kato, tässä on just se, mitä mä näytin siinä videolla. Joo. Tämä tähtilinnäkejuttu on tosi iso. Näitä on Suomessakin kymmenkunta. Suomenlinna on yksi näistä, mikä 1800-luvulla jossain sodassa ohimennen pommitettiin paskiksi. Näitä on tosiaan niin kuin tuhansia. Ja se virallinen historiankirjoitus sanoo, se käsite, mitä käytetään, että Bastion Fort. Ja se tarina menee silleen, että ennen oli linnoja, missä oli suorat seinät, ja sitten kun tuli tykit, niin ruvettiin rakentaa tämmöisiä. Ja se syy on nyt tämä, että ei ole näitä tuota dead zoneja. Mm.
niin sitten kun näitä rupeaa miettimään näitä asioita niin kuin toisesta näkökulmasta, niin huomaa tosi monen niin kuin semmoisen virallisen narratiivin kohdalla, että siinä ei mitään järkeä. Koska nämä Starfordit oli tämän tyylisiä, että niissä oli monesti, ne oli aika matalia. Mm. Ja ne oli tämmöisiä monikerroksisia. Mm. Niin sitten kun se armeija, sitten on jotain kuvituskuvia, kun tämmöinen armeija, niin kuin, että se idea oli, että ne oli siellä suojassa ja se oli siinä kaupungin, niillä oli siellä ne tykit ja ne roijasi ne tykit sinne näin tähtilinnakkeen päihin. Mm. Mutta siis sodankäynnin todellisuus on, että sulla on siellä 1 000 tai 10 000 tyyppiä ja ne tulee sieltä. Mm. No sit ne vaan niin kuin, mennäs tohon takaisin, sit ne niin kuin vaikka ne täältä suunnasta nyt kävelisi, niin sitten ne kävelee tähän väliin ja sen jälkeen ne kävelee tänne sisään, kun se on hyvin matali ne linnakkeet. Ja heti kun on tässä välissä, niin täällä on tyyppejä niin kuin muutaman niin kuin tykin kanssa, mikä käyttö on ihan superhidasta. Niin sitten sä oot ihan vitun kuseessa, kun sä et edes pääse niin kuin näiltä muurilta suojaan, että ne ampuu sut, kun ne on niin matalia ne muurit. Ja sitten se väite on, että tämä muoto valittiin sen takia, että nyt niin kuin täältä voisi ampua tykillä, siis miettikää, sun frendi on tuossa noin, tykin kanssa häslämässä, että sä pystyt ampua täältä näin tyyppiä, joka on tuossa edessä. Niin sen takia sä et rakenna tämmöistä, vaan sä rakennat tämmöistä. Niin tämä on ihan täyttä bullshittia, koska ei tuossa niin kuin, ensinnäkään sä et ampus täältä, niin kuin, että jos sun kaveri on tuossa noin, niin sä et täältä niin kuin ammu niin kuin tähän eteen tykillä. Ei siinä ole mitään järkeä. Ja toiseksi, jos sulla hyökkää sieltä nyt niin kuin hevosta ja niin kuin aseiden kanssa, niin kuin 100 tyyppiä, jos on 1 000 tai niin kuin 10 000, niin se on ihan sama, mihin suuntaan sä ammut sillä tykillä. Okei, no mutta ehkä se oli vaan huono kokeilu, koska eihän näitä nyt ole niin paljon. Ei kun näitä on tosiaan niin kuin helvetisti. Aha. Niin kuin tuhansia, niin kuin 2 000 ympäri maailmaa. Niin se nyt virallinen historia väittää, että ne on kaikki niin kuin tehty joskus niin kuin oliko se nyt 1600-luvulta niin kuin eteenpäin, 1700-luvulta, niin kuin näin. Ja se niin kuin, se ei ole niin kuin järkevä, se ei ole järkevä teoria. Eli sitten, että mihin näitä oikeasti sit käytettiin, niin tämän Tartaria-mallin mukaan on, että että ylipäätään niillä oli semmoinen kulttuuri, jossa niillä oli korkeata teknologiaa. Ja mennään otetaan tuosta. Korkeata teknologiaa, mutta miten se liittyy tuohon muotoon? Mennään tänne free. Ei ole mahdollista. Free energy. Resonance. Eli nyt pohditaan tätä näin, että se ajatus on, että tämä Tartarian kulttuuri, niin ne omasi niin kuin kyvyn sähköön antiikin ajoista lähtien. Ja Egyptistä on tämmöisiä kuvia, missä niillä on sähkölampuja. Ja nyt väitetään, että nämä sähkölamput keksittiin 1800-luvulla, mutta sitten on tämmöisiä niin kuin aikalaisia. No niin mitä niille sähkölampuille kävi? Luulisi, että jos joku vallottajakin on tullut sinne, niin se on se, ei juman kautta mitä tekniikkaa, otetaan talteen tällaista. Joo, no nyt niin kuin tämän Tartaria-tarinan mukaan, niin sitten ne vallottajat niin kuin tahallaan niin kuin poisti tämän teknologian käytöstä. Ja ne ilmeisesti ne tähtilinnakkeet olisi ollut jonkinlaisia niin kuin pattereita. Mm. Eli niillä oli tämmöisiä niin kuin jättimäisiä maapattereita. Ja sitten ne käytti näitä rakennuksia, niitä rakennusten geometriaa siihen, että ne olisi saanut sähköä niin kuin ilmasta. Eli niillä olisi ollut tämä Teslan teknologia. Että väitetysti nämä... Mutta eihän Teslan teknologiahan oli silleen, että sulla on yksi iso masto, mikä lähettää sitä... Miten se nyt menikään? Se tekee sähkökenttä ja sitten sä voit laittaa missä tahansa semmoisen maston pystyyn, niin sitten se sähkökenttä siirtyy siihen. Tesla oli tietysti aika paljon teknologiaa, mutta yksi, mihin viittasin, niin oli tämä, että Tesla käsitti, että
että hänen keksinnöillään niin pystyisi saamaan ilmasta sähköä kaikille. Ja sitten ne, jotka rahoitti sitä, ei tykännyt siitä. Niin väitetysti nyt tartarialaisilla oli sitä sähköä kaikille. Mm-hmm. Ja sitten ne halusivat tämän uuden maailman energiainfran päälle, missä kaikki on fossiilista. Ja se joudut maksaa kaikesta. Niin oli sähköautoja 1900-luvun alussa. No eihän ollut. Oli semmoisia. Oli, mutta niissä oli semmoiset isot akut. Oli sähköpotkulautoja. Joo, muistan, me ollaan siinä nähty kuvaa. Niin, kyllä. Mä en usko ehkä siihen. Mutta sitten ne polttomoottoriautot korvas ne. Ja se syy oli, että ajateltiin, että ne sähköautot oli vähän kömpelöitä tai näin. Okei, mutta miten sitten, että ne on nyt sitten on niinku hyviä sähköautoja tällä hetkellä. Mm-hmm. Entäs ne oli vaan silloin kömpelöitä, että se tekniikka oli ihan huono, että ne fossiilipolttoaineautot oli vaan paljon parempi. Jos katsotaan, miten meidän muu sähkötekniikka on 1900-luvulla kehittynyt, niin nyt on vasta ollut niinku mahdollista rakentaa järkeviä sähköautoja, mitkä on niinku parempia käyttää kuin bensa-autot. Joo. No, eli meillä on tässä niinku tämän Tartaria niinku ajatuksen niinku mukaan, niin tällä Tartarian sivilisaatiolla, eli meidän niinku ihmiskunnalla vielä parisataa vuotta sitten, niin oli erilaista teknologiaa käytössä, joka sitten tarkoituksella hävitettiin, että saatiin ne samat asiat maksullisiksi. Mm. Niin kuin käytännössä. Tämä on niin kuin se story. Eli siinä olisi osapuolina ollut niin kuin järjestävänä tahona sitten vapaamuurarit ja jesuitet ja muut tämmöiset. Mm. Ja sitten kaikki tämä niin kuin monopoli, niin kuin energiateollisuus. Mm. Mutta miten sä hävität, jos sä itse pelaat hirveellä nappikaupalla, että sä menet tommoseen jättimäiseen Tartaria-valtioon, missä kaikilla on ilmaista sähköä, niin miten tommonen kulttuuri kaatuu sit vapaamuurareet edessä? Sitä mä ihmettelen. No mennä siihen. Tässä on yksi kuva, mikä oli tuossa entrissä. Niin tuolla, vuosiluku. 1790. Ja täällä on tämmöisiä joulukuusen näköisiä asioita. Mm. Ja tuolla valoja menee niin kuin pilviin pimeen. Virallisen historiankoituksen mukaan niin lamput keksittiin vasta 1800-luvulla. Ja tämän tyylisiä kuvia, missä on niin kuin säihkyviä kaupunkeja. Mm. Niin on ja niin kuin näitten on jonkun verran, ja sitten nämä säihkyvät kaupungit on niin kuin osittain on säilynyt nykypäivään. Mm. Eli se väite on, että se mikä ikinä valoteknologia niillä on tässä, niin se on niin kuin erilainen kuin toi oli valojuhla toi kuvassa. Sen verran saa ranskaa. Aha. Että mitä se oli, noin vaan isoja tommosia niinku puukokkoja? No se nyt ei näyttänyt kokoilta. Ajatus on, että nämä ties enemmän kuin mitä me ymmärretään. Eli että nämä samat ihmiset, jotka rakensi nämä katedraalit, niin ne käytti näitä rakennuksia, niitä muotoja, mittasuhteita, kokoa ja materiaaleja siihen, että ne käytännössä sekä sähköä, elektromagneettista värähtelyä että sitten ääntä niin optimoimaan sitä sen käyttöä. Ja sitten tässä nyt on tämmöinen lyhyt kuvaus noista tämän tyylistä rakennuskannasta, että the spires as receivers and transmitters. Spires had a gold coated sphere with red mercury, aerial pattern to focus frequency. Taller the structure, the greater charge differentiation with earth. Domes acted as amplifiers and capacitors. Building materials, marble, ceramic, copper, brass, timber, gold, were conductive or dielectric, and their placement was specific and crucial as transducers, resistors, insulators, etc. The entire structure acted as one stupendous acoustic, etheric, electromagnetic circuit. Tämä on nyt se väite, että näiden rakennusten rakentajat ties tasan, mitä ne tekee, ja tämä missä se sitten tähän valtavirta niin kuin historia-ajatukseen eroaa, on että ikään kuin, niin kuin näillä ihmisillä, ketkä rakensi nämä rakennukset, olisi ollut syy sille, että miksi ne on semmoisia kuin ne on. Mm. Siis muita syitä kuin mitä tiedetään. Mm. Eikä se ollut vaan, että ne teki kivan näköistä, vaan että ne teki jotain tiettyä juttua, ja siihen liittyi tämmöisiä niin kuin korkeamman teknologian ilmiöitä, niin kuin sähkö. Mm. Tämä on niin kuin se väite.
Mihin, mihin ne sitten käytti sitä sähköä, jos ne sai niitä noista niinku massiivisia määriä? No niitten kaupungit. Tässä on kuvia. Mulla oli sitä eri teoriaa. No voi nyt käyttää mihin vaan. Mun mielestä mitä, se on myös niinku sen rakennuksen energisoitamisen. Kun sä meet sinne, niin sulla tulee ihan erilainen fiilis ja viba. Niin totta. Mutta voihan se olla sitäkin, että se on ollut tärkeä kulttuurirakennus, että ihmisten niinku kaikki tapahtumat on niinku jäänyt sinne. Vähän niin kuin jossain, mitkä ne oli ne lajimuistikentät? Mikä sen nimi? Ja yksi mihin väitetysti tämmöinen niin kuin teknologia, mikä väitetään, että on olemassa, niin on tämmöinen, että jossain näissä vanhoissa niin kuin palatseissa ja muissa oli tämmöisiä tulisijoja, mitkä ei sopinut tuota tulen käyttöä useista syistä. Mm. Niissä oli esimerkiksi tietynlaisia koristeita ja muut, mitkä ei kestänyt, niin kuin, tai ne materiaalit olivat sopivia. Mutta sitten, että niissä olisi ollut tämmöisiä niinku, jotain tämmöisiä juttuja, no siinä tuli siellä tulee, mutta jotain tämmöisiä juttuja, jotka olisi niinku infrapunaa tai muuta, että se olisi niinku, että sitä olisi keskitetty sitä niinku lämpöenergiaa jotenkin tällä niinku heidän teknologiallaan, ja sitten se olisi lämmittänyt toi takka niinku yhdessä niinku ilmankierron kanssa, niin se olisi lämmittänyt sitten niitä taloja. Esimerkiksi niin kuin Pietarin palatsia tai vastaan. Mm. Niin tämän tyylisiä niin kuin väitteitä, että he olisivat niin kuin ollut äärimmäisen tietoisia siitä, mitä ne olisi tehnyt. Daniel laittaa tapsaata huomioon, että öljyn tuottajat tuosivat kaikki sähköäröt ja vetäjät, koska maaöljy piti ensin pumpata maasta ja köydyttää käyttäjät. Tämä jatkuu edelleen. Sen verran mä tiedän ainakin, että toi vetyautoja alassa jo on ihan, tai semmoinen, että niitä on oikeasti syrjitty. Ja edelleen, nyt ne alkaa nostaa pikkuhiljaa päätä, mutta siinä toi pitää kyllä paikkaansa. Muistan kanssa koulussa, koko sanoi, että öljy loppuu kohta, ei se loppunut. Ai. No mennään sitten tähän mutatulvaan, niin tämä on nyt semmoinen keskeinen tämän Tartaria vaihtoehtohistorian niin kuin tämän väite. Eli väitetään, että jostain syystä 1800-luvun puolivälissä tai ehkä eri aikoihin eri puolella, niin oli tämmöisiä tulvia, mutta tulvia, jossa oli valtavasti maa-aineksia. Mm. Ja sitten se maa-aines peitti kaupungit alleen, jopa niin kuin 3-4 metriin semmoista sedimenttiä, ja se tuhosi niin kuin kaikki viljelykset ja muut. Ja se olisi johtanut myös näihin nälkävuosiin, mitä Suomessa myös nähtiin 1860. Mm. Tässä on nyt tämmöistä niin kuin kuvakantaa, sit, missä, no tuossa on esimerkiksi Suihkylähä, joka on aika vähän esillä. Eli idea on tässä, että se on joskus saattanut olla paljon korkeammalla ilmassa. Tässä on kooste tämmöisistä, ja hautautunut rakennuskanta, suurkaupunki ja kaikkien kaupunkien alla on tyypillistä. Eli nyt väitetään, että myös niin kuin ihan parisataa vuotta sitten niin useat kaupungit olisikin hautautunut maa alle, ja että tämä olisi ollut jotenkin aiheutettu tai sitten vahingossa tapahtunut, ja sitten sen jälkeen niin olisi niin kuin suoritettu tämmöistä niin kuin nollausta, eli jonkunnäköistä vallotussotia, kansanmurhaa ja niin edelleen. Ja että tämä olisi nyt ollut se niin kuin merkittävin yksittäinen niin kuin tapahtumaketju, joka olisi johtanut tämän Tartaria sivilisaatio ja muiden niin kuin sen aikaisten sivilisaatioiden häviämiseen. Mm. Siinä on oviaukko aika pienenä. Mikä tämä? Joo, noin maailman näyttelyt on kyllä hämäriä juttuja. En usko, että sellaisia rakennelmia kyhätty koko on parissa vuodessa sitten puretaan pois. Joku puhuu siitä aikaisemmin. Mä en tiedä, mikä toi maailman näyttely. Hetki vielä, niin päästään maailman näyttelyyn. Ne on kyllä parhaat. Tämä on nyt tämä mutatulva. Ajatus. Voi mennä tuohon vielä isompaan kuvaan, ja sitten rullataan vielä tälleen. Mutta että on paljon tämmöistä kuvamateriaalia, missä,
missä on tosiaan 1800-lukulaisia kaupunkeja, jotka on joko hautautunut maahan tai on veden varassa. Ja sitten niin kuin historian kirjat ei näistä nyt ihan hirveästi niin kuin kerro, mutta vaikka ne kertos, niin jos pitää paikkansa, että tätä käytettiin työkaluna jonkun sivilisaation tuhoamiseen, niin tietysti se vallottaja sivilisaatio olisi kirjoittanut sen historian niin, että se ei näytä siltä, että täältä hävisi niin kuin ketään. Mutta mistä sä saat niin ison mutavyöry, että se vie kokonaisen tuollaisen kulttuurialas, niin kuin noin laajalta alueelta? Mä ymmärrän siinä niin kuin paikallisesti varmasti. Mm-hmm. Sitähän on niin kuin hyvä. Ja sanoin, että tulivuoren purkaus. Mutta et sä siitäkään niin iso. Kyllä. 1800-luvun alussa niin kävi joku 6 iso tulivuoren purkausta myös. Eli joo, mitä olin aikaisemmin sanomassa, että on 2 tämmöistä niin kuin versioa niin kuin aika lailla tämmöiset, että mitä ajatellaan, että miksi asia. Toinen on, että kävi paljon sattumia, ja toinen on, että ei käynyt. Mm. Ja sitten siinä sattumateoriassa niin ajatellaan, että oli epäonnista aikaa, 6 isoa tulivuolen purkausta, sitten kaikkea tämmöisiä niin kuin älyttömiä ilmiöitä. 1800-luku oli täynnä vaan tämmöistä niin kuin meininkiä, sitten nämä mutatulvat. Ja sitten kun ne kävi, niin sitten nämä vallotussotien ja kansanmurhan keinoin niin pistettiin jengi lihoiksi, että tapettiin niin kuin, huolella porukkaa ja sitten sitten ruvettiin niin kuin kouluttaa ihmisiä. Ja koulutettiin uusi historia. Mm. Sehän on niin kuin se ajatus. Ja sitten se toinen ajatus on se, että jollain oli semmoista teknologiaa, millä se olisi ollut mahdollista. Tätä ajatusta ehkä ehkä parhaiten kuvaa toi on tämmöinen tuotanto kuin Allies of Humanity, joka on tämmöinen ihan niin kuin se ei oikein liity silleen niin kuin mihinkään niin kuin näihin suoraan. Klikkaa tuolta, että se näkyy toi video. Eli on tämmöinen niinku kanavoitu tuotanto, kun Allies of Humanity, jossa tämmöinen niinku pitkän linjan kanavoja sitten väittää, että tämmöinen maan ulkopuolisten olentojen ryhmä niin otti häneen yhteyttä, ja sitten siitä syntyi lopulta tämmöinen niinku kirjasarja. Mä oon noista pari ensimmäistä lukenut, ja tässä niinku kuvataan, että tämmöinen, jotka väittää nämä ihmiset, jotka kertoo niin kuin siitä, niin he väittää, että hei, että me ollaan tämmöinen sekaporukka, jotka on tullut tähän aurinkokuntaan, ja nyt tällä planeetalla on menossa tämmöinen interception. Mm. Ja me tultiin kertoa ja varoittaa teitä siitä. Mm. Ja sitten siinä ei ole mitään kuvauksia, niin kuin, että ketkä tekee mitä niin kuin alkuunkaan. Vaan siinä on niinku tämmöisiä, että kyse on tämmöisestä kauppaliitosta, joka on koettanut ottaa teidän planeetan haltuun, että ne saisi teistä vasallivaltion ja saisi teidän biologiset ja muut resurssit niiden niinku tuhansien maailmoja niinku käsittämään kauppaliiton haltuun. Tämä olisi esimerkiksi yksi semmoinen tapa, millä voisi niinku selittää, että tämmöinen interception olisi tapahtunut joskus 1400-luvulla. Ja sitten olisi, että miten tässä kirjassa kuvataan, että miten ne toimii, niin on, että nämä tyypit, kun ne tulee, ne rupeaa tekemään, ei se ole mikään sotilasporukka, vaan ne rupeaa tekemään tämmöisiä maalaisia tukikohtia, ja sitten ne ottaa kaikkiin mahdollisiin tyyppeihin niin kuin yhteyttä ja rupeaa influenssaa niitä. Ja niillä on älyttömät tämmöiset niin kuin mind-leveli niin kuin skillit, että ne pystyy vaikuttamaan ihmisiin, ja sitten, että ne on saanut ihmiset yhteistyökumppaneita. Niin tämä on nyt se väite, että sitten joku illuminaatti, vapaamuurarit, niin että se osa sitä, niin olisikin ollut tämmöisten maan ulkopuolisten olentojen ohjauksessa. No, mutta miten ne oli vaan demoneiden ohjauksessa? No siis, että tämän teorian mukaan se olisi sama asia. Eli että ne pystyisi ilmaantumaan näille niin kuin demoneina. Mm-hmm. Ja kun niillä on niiden palvontamenoja,
Niin sitten ne tulee sinne keskelle ja kertoo niille, että mitä niiden pitää tehdä. Mutta että kyse olisi tämmöisestä niin kuin korkeamman älykkyyden kauppaliitosta, keltä puuttuu empatia, ja niihin kuuluisi jotain reptilian, eli tall grey alieneita ja vastaavia. Ja sitten ne, niin kuin nämä Allies of Humanity on tämä sekaporukka, jotka väittää, että joidenkin heidän kotiplaneetoille myös on käynyt vastaava. Niin tämmöinen on, niin kuin, ei tarvitse tähän mennä sen enempää, mutta niin kuin selitysmallina niin kuin ihan hyvä, että ajatellaan, että jollain on ollut niin kuin sekä motivaatio että edellytykset niin kuin planeetan niin kuin valtaamiseen käytännössä. Ja sitten ne olisi käyttänyt 400 vuotta siihen, että ne olisi onnistunut siihen. Joo. Tämä on yksi semmoinen ihan näkö ihan hauska. Eli tämä olisi niin kuin se, missä me oltaisiin nykypäivässä menossa, vai? Niin kuin kuinka? Niin, eli että tämä sama jatkuu niin kuin edelleen. No sitten joo, no, siinä niin kuin, tietysti monethan, niin kuin, ketkä näistä vaikka niin kuin Secret Space Programmi näistä jutuista niin puhuu, niin siellä niin kuin yleisesti ajatellaan, että ihmiskunnan piirissä on rinnakkaisyhteiskunta, jolla on kehittyneempää teknologiaa. Ja sitä yksi tapa, millä sitä perustellaan, tai millä ainakin mä sitä perustelen, kun mä oon niin kuin sitä miettinyt, tullut tähän tulokseen, että jos me ajatellaan, että teknologia kehittyy niin kuin tälleen, niin kuin lätkämailla käyrässä näin, niin sitten meillä on erikseen julkinen teknologia, mitä ne graafit kuraa, sitten meillä on ei-julkinen. Niin totta kai se ei-julkinen olisi tehnyt sen saman asian, mutta vaan aikaisemmin kuin se julkinen. Niin, kyllä. Koska ne joka vuosi pääsee eteenpäin, niillä on loputon rahoitus, ja niillä ei ole mitään niin kuin sääntöä, ja niillä on, niin kuin, että puhuttaisiin nyt niin kuin armeijoista, joilla on tavoitteena niin kuin joko vallata maailma tai sitten niin kuin pysyä niin, ettei niin tapahtuisi. Niin sitten musta on niin kuin maltillinen ja niin kuin kohtuullinen tämmöinen johtopäätös, että oikeasti meidän maailma on siinä mielessä feikki, että meidän niin kuin tunnetun kulttuuripiirin lisäksi niin osa ihmisistä elää semmoisessa rinnakkaiskulttuurissa, jossa niiden teknologian taso voi olla 100 tai jopa 1000 vuotta edellä julkista. Ja siinä vaiheessa, jos meillä on niin kuin ihmisiä maailmassa tai yhteiskuntia, tai tämmöisiä, niin kuin, en voi sanoa yhteiskunniksi, mutta jonkunlaisia rinnakkaisyhteiskuntia, niin sitten sillä ei ole enää lopulta enää väliä, että onko niitä alieneita vai ei. Niin, totta. Ja sitten väitetään, että miten se tuli se teknologiataso niin korkeaksi oli, että sitten kun oli toinen maailmansota, niin että se olisi niin kuin silloin jo 20-luvulla, niin siellä olisi ollut jotain tuota tämmöistä yhteistyötä. Että olisi ollut teknologiavaihtoa niin kuin kansakuntia, jenkkiä ja saksalaista ja kenen lie kanssa. Okei, mutta jos niillä on 1000 vuotta edempänä olevaa teknologiaa kuin meillä, niin miksi ne ei ole vallannut tätä paikkaa jo? Niin jo siinä kokonaan, niin se on tämmöinen, niin kuin, no eksopolitiikasta puhutaan kanssa, mutta että tämmöinen niin kuin geopoliittinen niin kuin laajempi asetelma, niin siinä kun ajatellaan, että on kehittynyt teknologiaa ja näitä muita sivilisaatioita, muita rotuja, ketkä on täällä toimimassa, niin että ikään kuin ei siellä ole semmoista niin kuin vaikka se kauppaliitto, niin miten se Allies of Humanity antaa ymmärtää, niin että se ei ole sotilaallinen taho. Ja että maailmankaikkeudessa on tiettyjä pelisääntöjä, joista jotkut on, että kehittyviä sivilisaatioita ei saa häiritä. Niin kuin tämä Star Trek. Niin sitten se ajatus on, että se kauppaliitto, niin kuin, että se livahti jonkun tämmöisen saaron läpi ja rupesi tekemään ihmisten kanssa diilejä. Ja sitten kun ne ihmiset itse tekee ne jutut, niin sitten se on ihan ok. Mutta mä tarkoitan, että jos täällä on nyt ihmisiä, joilla on 1000 vuotta edellä olevaa teknologiaa, ja me ei tarvitse mennä kuin 100 vuotta taaksepäin ja ottaa yksi maa, jolla on moderni armeija, niin se voi vallottaa koko maan. Niin miksei nämä tämmöiset, joilla on 1000 vuotta korkeampaa teknologiaa, niin miksi ne ei ole sitten vallannut sitä koko paikkaa? Ja jos ne on samanlaisia ihmisiä kuin mekin, niin ei se nyt luulisi, että siinä menee kovinkaan kauan kuin se, että joku päättää ottaa koko pallo haltuun. Katsotaan, täällä on jotain niin kovia ammuksia tuohon noin. Yksi on tämmöinen
tämmöinen äijä kuin Salvatore Caesar Pies. Ja toi niin kuin, tässä oli yksi, toi oli, tuolla on tuttu nimi, mä laitan sulle viestillä tästä. Joo. Jossain vaiheessa, niin että tuota 2018 niin US Navy patentoi 4 eri asiaa, joihin kuuluu a room temperature conductor, an electromagnetic force field generator, a high frequency gravitational wave generator, and an interior mass reduction device. Ja se idea on niinku, että kun ne patentit tuli julkiseksi 2018, että se teknologia oli kehitetty ajat sitten, koska se oli Jenkki-armeijan huippusalaista superaseteknologiaa. Mikä selittäisi myös sen, että minkä takia tuota, niin kuin UFO-jutuille on niin kuin naurettu. Koska sitten se olisi niiden tämmöinen cover operation, että näin, niin kuin, näin tehdään. Ja se selittäisi niin kuin ton kaiken. Eli se, kellä on se teknologia, niin ne ei halua, että kukaan tietää, että mihin ne pystyy. Ja kaikki vaan niin kuin stockpailaa niiden niin kuin capabilities. Ja sitten tuota, on tämmöinen äijä kuin Frank Chiller Jr., joka on tuota, kuuluisa sen, hän on kuollut. Ei, nyt, mutta ei, toi skene pitää vaihtaa tuosta, se ei ole näkynyt. Ai sorry, okei, okay, joo. Yeah. Okei, okay, eli tuota, no peruutetaan vielä tohon, eli tosiaan on tämmöinen äijä, Salvatore Caesar Pies, ja hän tuota, tässä on hänen patenteistaan kuvia. Ja tuota, tuossa mä laitoin Tommille viesti aikaisemmin. Eli 2018 niin US Navy niin patentoi, tuossa on lueteltu nyt nämä. Niin nämä on ihan julkisia patentteja, mitä voi käydä katsoa netistä. Eli 4 tuommoista laitetta. Ja että ne laitteet on niinku väitetysti niinku tämmöisen UFOn niin tämmöisiä perus niinku palikoita. Että mitenkä luodaan aluksia, jotka pystyy liikkumaan, miten vaan ilman, että painovoima vaikuttaa niihin. Ne toimii ilmassa, veden alla tai avaruudessa niinku käytännössä. Niin on tavallaan niinku ihme. Tästä on jonkun verran keskustelua, mutta aika vähän. Ja sitten tuota, tosiaan tämä Frank Chiller Jr. ja Bill Tompkins, niin nämä on tämmöisiä niin kuin Secret Space Program tyyppejä. Ja sitten tässä on niin kuin väitetysti tämmöisiä niin kuin alkuperäisiä niin kuin designeja, että kun lähdettiin tuota tätä niin kuin Space Forcea niin kuin tekemään silloin joskus. Ja tämä yksi niin kuin merkittävin dokumentti, minkä mä oon ikinä nähnyt, niin on tämä tämmöinen Rockwell Integrated Space Plan. Mites tuota? Vespa laittoi, että fyysinen sotiminen ei ole resurssien kannalta järkevää, plus ne haluaa olla loppuun asti piilossa. Näkyvä sota ei olisi niille eduksi. Kunnes tuosta vähän zoomii. Oh yeah. Niin tää on ihan huikea dokumentti. Niin tää on tämmönen tuota, tossa on, että 1989. Totta, hän on tätä päivittänyt. Mutta idea on, että ne jo tuolloin niinku 80-luvulla niin ties, että mitä ne on tekemässä ja minne ne on menossa. Ja tuota tää jostain tämän dokumentin niin kuin löytää. Mutta tämä on niin kuin mielenkiintoinen, että nyt kun me lähdetään tästä tsiikaa kohti nykyaikaa, niin että missä me ollaan nyt menossa, niin kuin täällä näin. Että oltaisiin tultu, tämmöinen vaihe olisi alkanut, humanity commands unlimited material resources from the moon and asteroids. Unlimited safe solar energy for Earth. Ja sitten täällä näin,
niin tämän ennusteen mukaan, joka oli tehty vuosikymmeniä sitten, niin jo 2015, niin oltaisiin entrattu niin kuin tämmöiselle aikakaudelle. Ja se on, että human expansion into the inner solar system begins. Triplanetary Earth-Moon-Mars infrastructure enables emergence of space-faring civilization. Ehkä tämä nyt aika hyvin tuota, niin kuin selittää sen, että jotkut käsittää, tai niin kuin että väitetysti jotkut on elänyt niin kuin ihmiselämän niin kuin mittaisen ja pitempään jollain ihan muulla aikajanalla, jossa ne on saattanut olla planeetan ulkopuolella jo aikoja sitten. Ne tekee jotain niin kuin ihan muuta. Ja sit me hölmöt ollaan täällä näin ja ihmetellään, kun tuota, mikä ei meinaa muuttua ja hommat menee vaan niin kuin ikään kuin huonompaan suuntaan koko ajan. Kiintoinen teoria. Tämmönen niin kuin story tästä. Mutta tämä on tosiaan, tämän chartin varmaan, tai siis voi laittaa jakoon, tässä on luettavaa, tähän kannattaisi tulostaa niin kuin joku aivan helvetin kokoiseksi, niin näkisi kaikki pienellä brändetytkin. Tasapainon vuoksi mä otan vielä tuon kommentin tuolta, että Earth is flat, täältä ei lähdetä mihinkään, suljettu systeemi. Aika hyvä, joo. Miten toi, mikä se maailmannäyttely juttu nyt on, kun meillä on tässä 15 minuuttia aikaa, niin mikä se maailmannäyttely juttu on? Onko meillä enää vartti aikaa? 3 tuntia maksia. Me voidaan tehdä sitten part 2, jos jää pahasti kesken, mutta... Ollaanko menty niin kauan? Joo, no sitten me joudutaan mennä tuota pikakelauksella loppuun. Olisi kyllä kiva, kun Tapsa näkisi tämän kanssa, mutta tuota... Se on nyt vähän pidemmällä vessa. Se on vähän, joo. Mutta jätetään se tuohon. Tai tuota... Okay. Eli no mennään maailmannäyttelyihin suoraan. Eli tuota, ne oli tämmöisiä 1850, siis se on jatkunut nykypäivään, niin tämmöisiä näyttelyitä tehtiin. Siis ja, niinku, onko se niinku olympialaiset eri maat joskus pitää? No vähän niin kuin joo, eli siellä maailmannäyttelyissä niin yleensä ne oli silleen kansainvälisiä, että kaikkien maailman maat, niillä oli tämmöisiä osastoja. Ja sitten se idea oli, että ne maat aina rakensi ne rakennukset. Mutta että nyt vaikuttaa siltä, että sitä käytettiin siihen, että näillä valloitetuilla alueilla, kun oli hienoja rakennuksia, niin sitten ne piti niitä juhlia niiden valloitettujen alueiden päällä. Ja sitten ne väitti, että ne rakensi ne rakennukset, niin, ja että ne oli tilapäisiä. Tämä oli se yleisin väite. Ja sitten kun ne juhlat loppu, niin sitten ne tuhottiin. Ja se peruste sille tuhoamiselle oli, että ne oli tilapäisiä. Eihän tässä ole mitään järkeä. Tässä ei ole yhtään mitään järkeä, mutta tämä on nyt se virallinen historia. Eli kun me katsotaan tätä, me nähdään tämmöisiä niin kuin toinen toista hienompia, tämmöistä niin kuin megaliittista niin kuin rakennuskantaa, joka oli ympäri maailmaa. Ja sitten se kaikki pantiin lihoiksi. Ja mutta että sen takia että se toinen versio siitä tarinasta, joka oli, että ne rakennukset oli siellä ennen, mikä on vaikea selittää, niin se oli ikään kuin niin iso pala. Niin sitten vuosi niin kuin satojen aikana niin kaikki rupesi niin kuin aika täysin uskoa siihen viralliseen historiankirjoitukseen, vaikka se on näin vitun niin kuin hullu. Okei, mä en tiedä ollenkaan tosta mitään. Tää on ollut mut kokonaan ohi. Mm-hmm. Ja sitten täällä on tämmösiä, tossa on New Yorkista, niin tää on... Samanlainen oli Kaliforniassa, niin todennäköisesti tämä on niin kuin koko luokkaa, se toinen, joka on Kaliforniassa, on 133 metriä. Eli nämä on pilvenpiirtäjiä. Joo. Siis tuhotaan, on se joku vuoden esillä, mitä siis on? Mitä? Niin, eli,
Niin me käytiin Tapsa maailmannäyttelyt, eli, eli se idea on, että et on ollut tämmöisiä megaliittisia rakennuksia, ja se virallinen historia sanoo, tässä on nyt tämmöinen maailmannäyttely kollaansi näin. Mm. Virallinen historia sanoo, että nämä kaikki oli väliaikaisia rakennuksia. No siinä Eiffelin torni. No sanotaan niin kuin 95 pinnan. Ne oli väliaikaisia rakennuksia, jotka pantiin muutamassa vuodessa pystyyn, että voitiin pitää maailmannäyttely. Ja nyt kun me ollaan tätä tarkasteltu toista näkökulmasta tätä maailmanhistoriaa, niin voi ajatella, että ei kun tämä on moorilaista rakennuskantaa. Mm. Ja sitä maailmannäyttelyä käytettiin tekosyynä, kun oltiin vallattu näitä alueita, niin sitten pidettiin tätä juttua siellä, ja sitten ne, mikä on virallista, niin on, että nämä kaikki tuhottiin. Mm. Eli tämä oli, olisiko tämä ollut Chicago-tyyli. Eli Chicagossa oli tämmöistä niinku roomalaistyylistä kulttuuria, joka oli se Moorien kulttuuri. Eli tämä on joskus 1900. Milloin se oli tullut sitten sinne? No se niinku tässä ajatuksessa idea on, että sinänsä sille on väliä, mutta mahdollisesti jopa tuhansia vuosia sitten. Okay. Että kun ne muutti sinne 15 000 vuotta sitten, niin että ne olisi sieltä nykypäivään tiettyjä alueita grindannut. Silleen, että kun tässä on näitä vesistöjä ja muuta, niin siinä on aika iso maansiirtotyö niin kuin tehdä näitä. Näissä oli viemäröintä, sähköt ja kaikki. Okei, nyt tulee kysymys. Niin. Miten se kukistui sitten, jos se oli 15 vuotta sitten ollut siellä, ja sitten sinne tulee Mutta sanotaan nyt satoja tai tuhansia. Niin, mutta sitten sinne tulee muutama puulaiva Euroopasta, niin yes. Ihan erillisellä mantereella. Mennään tähän. Mutta kuitenkin, tämä on maailmannäyttelyjuttu, näin. Sitten yksi nyt, mikä täytyy kaikkien nähdä, kun tämä on maailman ihme. Niin on, mikä kulkee nimellä Tower of Jewels. Ja se on tämmöisen kalifornialaisen, näitä sanotaan niin kuin White City, ja tuolla keskellä on Tower of Jewels, ja tämä on 133 metriä korkea pilvenpiirtäjä. Ja nyt se virallinen historia väittää, että nämä kaikki on rakennettu semmoisesta aineesta, mitä sanottiin, että se on staff, eli kipsilaasti. Ja että kipsilaastista niin kuin tehtiin toikin pulju. Ja siinä on 100 metrin korkeudessa 10 metriä korkeita patsaita. Niin tämä on niin kuin, että nykymaailmassakin tämmöinen olisi ihan suunnattoman vaikea kenenkään ikinä niin kuin tehdä. Ja se väite on, että nämä samat niin kuin englantilaiset siirtolaiset, niin että ne teki nämä parissa vuodessa huvikseen hipsilaastista, koska ne halusi pitää yhdet bileet. Ja sen jälkeen ne tuhos ne, koska ne oli väliaikaisia. Mutta nyt, noin kun me kieltämättä haiskahtaa. No eiks vähän. Ja sit kun sä teet jotain, ja mä oon kirvesmies ja mä oon niinku rakennusalalla ja niinku näin, niin mä niinku tunnen noin laastit, mä käytän niitä työkseni, niin kun sä käytät sitä laastia, niin sillä oikeastaan väliä. Että onko se nyt kipsilaastia vai onko se jotain kivilaastia. Siitä on kato samaa vaiva laittaa se sinne seen, niillä on vähän erilaisia ominaisuuksia. Pieniä muokkaantumisia, näin. Mutta nyt jonkun piti 1800-luvulla, niin tuolla on tommosia jotain tämmöisiä enkelipatsaita, mitkä on oikeasti 10 metriä korkeita nämä. Niin jonkun piti tehdä nämä täydelliset patsaat. Niin se virallinen historia, että ne tyypit, kellä oli ne hevoset ja kärryt siellä, ne lapiot ja mitä niillä oli, niin ne ohi mennen rykäs noin pystyyn. Niin sitten uskottavampaa nyt on, että ne moorit, tässä on vielä, tämä on se Kalifornian, ja näitä on yli 10 näitä White Cityjä ympäri maailmaa. Katsotaan vielä tuosta ne mestä. Tässä tämmöinen on tämmöinen mahtava tämmöinen Gwyn Wallahre Bey, ja hän on, niin kun mä hänen luentoja kuunnellut, niin hän on selittänyt moorien näkökulmasta maailmanhistoriaa. Eli löytyy YouTubesta, jos tämä kiinnostaa. Wallahre. Wallahre Bey. Hän luetteli, että heidän muinaisia kaupunkeja ovat Philadelphia, New York, Boston, Atlanta, Detroit, Chicago, Miami, Phoenix ja Los Angeles. Ja sitten se minkä versio, minkä hän kertoi, oli, että ne moorit rupesivat taistelemaan keskenään. Moorit oli kuninkaina sekä Pohjois-Amerikassa että Englannissa. Ne veljekset rupesivat taistelemaan keskenään, ja mä oon löytänyt, että ketä ne on. Niin Englannissa oli tämmöinen King Charles. Mä näytän nopein Tapsalle vaan se juttu tuossa. Se, kato vaan, Tapsa tää kartta vaan.
Tuossa se on, tuossa välilehdessä, tuossa. Ei, jättänyt sen, tuossa se on välilehdessä. En mä saanut jätettyä sitä, kun... Okei, ei sit mitään, ei sit mitään. Ei, kun se on tässä näin, se on ihan easy. Eli tämmönen, tää nyt on Tapsa, niin kuin, tää on merkittävin tuota, dokumentti, minkä mä oon ainakin ikinä nähnyt, mikä on tehty. Täysin autenttinen. Tää on tehty 1989. Ja tää on niinku tämmönen integrated space plan. Eli nyt näillä tyypeillä oli vähän suunnitelmia. Ja tää tehtiin... Näytä se luku, missä nyt ollaan. Joo, ja sit kun me mennään ajassa eteenpäin... Onks tää levelin tuolla drivessa nyt? No en voi laittaa. Voisin tämän katsoa kyllä aiemmin. Joo. Ja sitten tästä kannattaa semmoinen seinän kokoinen juliste. No, mutta siikataan, missä nyt ollaan. Niin me ollaan, niin kahteen asiaan ollaan nyt entrattu. Tuossa olisi 2019. Humanity commands unlimited material resources from the moon and asteroids. Unlimited safe solar energy for the earth. Ja toinen on tällainen, joka alkoi jo 2014-2015. Human expansion into the inner solar system begins. Three planetary Earth, Moon, Mars infrastructure enables emergence of spacecrafting spacefaring civilization. Tapsa näkee, mutta ei mennä tähän enempää, kun mikä on nähty jotain kerralla, mutta haluaisin vaan näyttää Tapsa. No. Yeah. No mutta sille tää on kovaa dataa. Ja tota kannattaa niinku miettiä. Mutta jos ainakin se on hyvä perustelu. Oliko se nyt se Prince Charles, mitä sä etit? Joo, kyllä. Eli tuota, mä haluan vielä tietää, mikä se 104, We have to know it. Niin täällä on tuota, maailman kovin tyyppi on Metacom. Ja Metacom oli tuota, virallisen teorian, niin historian mukaan se on tämmöinen intiaani. Mutta hänen ja hän oli intiaani, mutta hän oli musta intiaani, hän oli moori. Ja hän oli King Philip, eli hän oli Pohjois-Amerikan tai Kalifornian kuningas. Ja tässä on siitä, hän oli hyvin suurikokoinen. Tässä on siitä tuota teksti. Eli tämä on se virallinen historia. Ne sanoo näitä intiaaneiksi, ei niillä ollut muita kategorioita näillä. Niin lopulta se johti tämmöiseen tuota King Philipin sotaan, ja se oli verisimpiä sotia Jenkeissä 1676. Sitten hänet murhattiin ja pantiin 80 vuodeksi hänen pää tolpan nokkaan, ettei kukaan enää yrittänyt. Ja silloin tämä Metacomi taisteli näitä siirtolaisia vahteen. Siirtolaiset oli englantilaisia, ja niiden tuota, kuningas oli tämä King Charles toinen, joka oli tämän Metacomin veli Englannissa. Ne oli molemmat mooreja. Ja että moorit rupesi taistelemaan keskenään. Ja sitten kun se homma kosahti, niin sitten nämä valkoiset siirtolaiset tuli sinne. Ja ne valta, tai ne oli siellä, niillä oli 10,000 niin kuin ne settlementtejä. Ja sitten ne lopulta valtas kaiken. Tämä äijä syöstiin vallasta ja varmaan telotettiin. Jos sä koitat googlaa, että onko King Charles musta, niin ne vittuillessa laittaa tämmöisiä koiria. Ja se selitys on se, että on sen niminen semmoinen spanieli kuin Charles. Mutta että jos sä Googlesta koetat, että jos sä koetat jostain muusta hakukoneesta, niin ne ei laita niitä koiria. Mutta että siis nyt vaikuttaa siltä, että mustien historia on niinku whitewashed. Että ne mustat kuninkaalliset on pyyhitty historiasta. Tässä on kuningasto, kolikko tuosta, tuota, aikalaiskolikko Charlesta. Ja sitten tässä on patsaita Charlesta. Niin hänen patsaissa, hän ei tietysti näytä mustalta, mutta miltä hän näyttää, niin roomalaiselta keisarilta. Englannin kuningas 1600-luvulla oli roomalainen keisari. Ja tämä nyt niinku selittyy sillä, että niinku tämä Queen Wallahra väittää, että kun tuota, sit lopulta tuli... tuli niin kuin Jenkkeihin Constitution ja sitten näiden sisällissotien muiden jälkeen ja sen siellä oli näitä tuota mooreja, jotka oli sitten näitä alkuperäisasukkaita. Niin tämä Queen Wallahra väittää, että se sopimus tehtiin niiden moorien ja sitten niiden tuota niiden välillä, jotka pyöritti sitä hallintoa. Ja hän tuota tähän kirjoitti hänestä, että
että tai hänen kertomana, että Constitution is a contract between United States Republic and the United States of America, but certain clauses in contract discusses the treaty as an Article 6 that applies to Moors as in all America as sovereign like more. Ja sitten tämä rinnastuu niin kuin, että Kiinassa on manchurialaiset ja sitten on se Kiinan valtio. Ja Puerto Ricossa, niin on Puerto Rico on se valtio ja sitten on Island of Born Cano ja siellä asuu Born Qua people. Niin sitten että valkoiset siirtolaiset laittoi niin hyvin pystyyn tämän niiden järjestelmän, että sitten nämä syöstiin vallasta. Virallisen historian mukaan 1640 niin oli jo yliopistoja Jenkeissä. Massachusetts. Ja ne tuli sinne vasta 1620, ne siirtolaiset. Ja Metacomin joku frendi kävi tätä yliopistoa. Mitä ne kallot on siellä Kanadassa, mitkä löydettiin? Liittyykö nämä mitenkään? En mä tiedä. Ja sitten Englannissa on tämmöisiä muslimihenkisiä paikkoja. Missä on muslimihenkisiä? Tämä on Englannissa tämä. Mutta tämäkin on kirjoitettu, että no joku kuningas halusi niin kuin tämän henkisen kesäkodin. Vaikka oikeasti vaikuttaa siltä, että nämä moorilaiset hallitsijat, niillä oli tämmöinen arabityylinen rakennuskanta osittain. Ja sitten ne on vaan kirjoitettu pois historiasta. Että niin kuin tylyn näköinen niin kuin meininki. Okei, eli sitten se kun tehtiin Marokon tämmöinen emperor, tämä oli muuten toinen musta tyyppi, tämä oli se Septimus Severus 200-luvulla, ensimmäinen roomalainen keisari, joka hallitsi Englannista käsin. Zoomaat jengi näkee. Klikkaat. Ja tästä on nämä on tämmöisiä niin kuin reproduct, mutta tämä on niin kuin kovaa historiaa, että tämä äijä oli musta. Sitä on nyt käsitelty niin kuin valtameriassa, mutta sitten, että tämä King Charles II oli musta, niin siitä tulee nyt näitä koiria sitten, jos sä haluat sitä etsiä. Sitä tietää. Okei. Okei, niin sitten mennään tähän vuoteen, että mitä tapahtui vuonna 1386, niin Queen Walla Rabey väittää, että kun oli tämmöinen Marokon hallitsija, emperori, joka oli entä Moorien tämmöinen johtotähti siihen aikaan, ja Marokolla on tämmöinen lippu, missä on punainen tausta ja siinä on vihreä pentagrammi, ja tätä sanotaan Salomonin sineetiksi. Niin Queen Wallace väittää, että Salomonin sineetti on näiden Moorien yhtenäinen lippu, mikä tunnistetaan ympäri maailmaa, mutta se nyt on samalla Marokon maan lippuna. Ja hän väittää, että the Treaty of Peace and Friendship of 1787 resigned every 50 years as an actual law of lands, oldest and unbroken treaty in the world, protects Moors, signed by Emperor of Morocco, niin 1787, mutta se oli entä marokkolaisten ajanlaskua 1201. Ja hän väittää, niin kuin monet muutkin tässä alternative history -kentässä, että kun oli monia näitä kalentereita, niin että gregoriaaniseen kalenteriin olisi lisätty vuosi. Ja että heidän kalenteri olisi myös Jeesuksen syntymästä. Eli että gregorianisen kalenteri olisi lisätty 586 vuotta. Ja joka tarkoittaa, että jos se pitää paikkansa, niin se tarkoittaa sitä, että oikeasti me elettäisiin vuotta 1435. Se kuulostaa mun vanhempien käyttämää kalenteria. Joo, siellä niiden syntymävuosi on joku about niissä ajassa. Niin, kyllä. Mielenkiintoista, joo. Joo. Mutta sitten, että kysymys kuuluu, että no milloin se Jeesus synti ja niin edelleen. Mutta eihän sillä ole käytännössä mitään väliä. Mutta sitten se tarkoittaa sitä, että sekä nämä vapaamuodot ja jesuitat olisi kirjoittanut
niin kuin keskiaikaan semmoisen ison niin kuin osa ison lykkäyksen, ja että keskiaika olisi monella tapaa paljolti keksitty, ja että antiikin näiden valtakuntien välillä ja nykyajan välillä ei olisikaan niin iso gäppiä, ja että renessanssi olisi tapahtunut jo niin kuin 700 vuonna tai 600, ja että Pyhä Rooman valtakunta olisi jatkunut näihin mutatulviin asti 1800-luvulle. Mutta mä en usko, että se nyt tarkoittaa kirjaimellisesti sitä, että sinne on lisätty vuosia, vaan jos, että ensinnäkin tällä toisella kalenterillahan on vuodesta ihan eri käsitys kuin gregoriaanisella kalenterilla, niin sitten kun ne on laskenut sen, että kuinka kauan on mennyt aikaa, niin sitten siihen on niinku sitä kautta lisääntynyt niitä vuosia periaatteessa. Että eihän se välttämättä tarkoita sitä, että siinä oli sitten keksittyjä vuosia, vaan se niinku vaan numeraalisti muuttunut. Niin se oli siis tämän Queen Wallahren väite, että ne olisi käyttänyt, että ne nimenomaan olisi niin kuin, lisännyt sinne vuosia, kun ne olisi uudelleen kirjoittanut historiaa. Että ne sai näyttämään sen erilaiselta sen asian. Okay, ja tämä nyt, käykö me vielä Mitä pimeä aika on, mutta tässä on mennyt niin pitkälle, mutta tässä on aika onko se vielä mikä siellä on? Onko se, mehän tässä pitää niin kuin lopettaa, me voidaan kyllä tehdä part 2 tästä, jatkaa siitä, mihin me jäämme. Otetaanko vielä yksi suomalainen arkkitehti? Siis, nyt saan kloosattua tämän. Okei, no tässä mistä se on, siis Google vai? Googlesta vaan. Lars Sonki. Joo, Lars. Sitten laitan lopussa se monitori päälle, että jengi näkee. Yes. Eli, sekä yläpeukku muuten, jos et ole vielä pistänyt tässä vaiheessa. Kiitos, siitä on iso. Joo, eli kiitos meidän lahjoittaville. Eli jos tämä pitää paikkansa, että historian kirjoitettu uusiksi, niin se tarkoittaa, että jotkut suomalaiset... Laitan videon monitori. Joo, jotkut suomalaiset kansallissankarit niin ei olisikaan niin sankarillisia kuin mitä annettaisi ymmärtää. Ja yksi niistä olisi tämmöinen Lars Sonki. Eli ympäri maailmaa tämä sama on sitä moorilaista arkkitehtuuria, niin sitten tämä sama ilmiö toistuu. Että on tämmöisiä tyyppejä, jotka on virallisesti historian mukaan suunnittelupaikkoja. Ja se rakennusvuosi ajoittuu 1900-luvun alkuun, 10 000 ympäri maailmaa. Niin sitten on mahdollista, että tämä Lars Sonki ei olisikaan rakentanut näitä rakennuksia, vaan nais oikeasti vanhempia. Ei se tarvitse olla kuin 100 vuotta vanhempi, mutta se voi olla 200, se voi olla 500, jonkun kohdalla se voisi olla 1000 vuotta. Mutta eihän ton taso juttu pysty, jos ne on valmistunut 1935, meillä on elossa ihmisiä, jotka on nähnyt, kun se on rakentunut, jotka on hyvät sekä asunut siellä Helsingissä. Mm-hmm. Eihän tommoinen voi olla mitenkään silleen, että se on vaan väittänyt, että hän on rakentanut. Kyllä nyt jengi tajusi, että ei kun tämä pytinki ollut muuten tässä 50 vuotta, että et sä kyllä tätä rakentanut. Niin. No se esimerkiksi tuon Kallion kirkon kohdalla, niin se väittää, että se oli joku 1912. Niin sitten on semmoisia ainoat kuvat, mitkä sitä rakentamisesta on, kun sen tornin päällä oli rakennustelineitä. Ja sen, siitä on Kallion kirkosta semmoisia alkuperäiskuvia, missä sen tornin päällinen on erilainen. Siellä on vähän semmoinen obeliskin näköinen pömpylä. Niin sitten ne olisi esimerkiksi voinut käyttää tämmöisiä meillä, niin tilaisuuksia. Meillä pitäisi olla ihmisiä vielä hengissä, jotka olisi voinut kertoa. Tai ainakin niin kuin 1900-luvun puolella sanonut, että tämä ei muuten pidä paikkaa, tämä Lars Sonkin juttu. Niin, no kyllä. No se on historiasta niin lähellä, että mun on vaikea nähdä, että toi olisi ollut niin kuin peiteltyä. Eikä ole mikään sukulaismuurari Lars Sonkin. Joo. No okay. Kyllä. On niin kuin vaikea yksi... Tai niin kuin, että voi yksittäisen ihmisten kohdalla koettaa tätä niin kuin keissiä tehdä, mutta että semmoinen kaava toistuu, että on tämmöisiä tyyppejä, jotka on rakentanut, väitetysti rakentunut, kymmeniä rakennuksia niiden ura-aikana, ja niissä on hyvin samanlainen arkkitehtityyli kuin niin kuin muissa rakennuksista, joita niin kuin vaikka noita kirkkoja niin löytyy Tanskasta, Ruotsista ja Euroopasta, ja ne voi olla, että ne on 500 vuotta vanhempia. Mitäs sä oot ottanut vain inspiraatio niistä? No siis se on se toinen vaihtoehto, mutta nyt meillä on niin kuin kaksi narratiivia. Kyllä. Niin sitten tässä nyt kyseenalaistetaan sitä, että onko mahdollista, että meidän historia on tässä määrin pyyhitty pois. Että nämä ihmiset, jotka on vallottanut alueet ja tehnyt näitä kansanmurhia, niin on sen lisäksi kirjoittanut historian uusiksi, niin kuin näin massiivisessa määrin, että ne olisi, mikä ei ole yhtään tavatonta, että omitaan vallotetun alueen rakennuskantaa
omiin nimiin. Niin toi kuulostaa kyllä mun mielestä ihan uskottavalta. Tomma uskon niinku nielasen kyllä ihan kokonaan, että jos sä valloitat jonkun uuden alueen ja siellä on joku hieno pysti, niin sitten heität sieltä kaikki ne paikalliset asukkaat pois, ja sitten ennen kuin se tieto kiirii sinne sun omalle alueelle, niin sanoit, että hei, me rakennettiin tänne uudelle maalle tämmönen hieno juttu, me ollaan tosi taitavia rakentamaan. Kreditit itselleen vaan. Niin, niin. Tomma kyllä uskon ihan täysin, ja sitten kun vaikka Rooman armeijakin toimi silleen, että ne pölli aina niiden voittamilta vihoisille niin taktiikoita periaatteessa ihan niin kuin hävittömästi. Että. Joe Roganhan perusteli itse asiassa egyptiläisellekin sama juttu, mutta mä en tiedä. Mutta hei, tässä oli ihan sairaasti info. Oli kyllä. Yes, paketis, kiitos paljon meidän tietäjä Jussi Kontiolle. Tiedätte mikä homman nimi, veli. Kyllä. Täältä saa tietoa, teorioita, mielen avaamista. Pitäkää hauskaa iltaa. Ja huomenna tulee muuten mun ja Ossin jakso tuosta omavaraisuudesta ja varautumisesta. Kansi tulla katsoa 7:00. Jees, mulla on Komban kanssa toi Patreoni. Komba löytyy Faseesta, Komba-kanava, ja sitten, niin silloin Faseessa on Komba, Helsinki, YouTubessa on Komba, ja sitten mä rupean Patreonin tuota sisältöä, jos haluatte olla messissä, niin tervetuloa tällä matkalla ollaan, ja katsotaan mitä se tulee. Kiitos kaikille. Kiitos.